Joo. Tervetuloa naisten makasiiniin, Maria Nordin. Ihana. Ihanaa, että oot tullut meidän vieraaksi. Silloin kun me aloitettiin tää meidän show, niin sä olit ihan semmonen eka tyyppi, kun me oltiin silleen, toi me halutaan vieraaksi. Nyt on kiva, että sä oot vihdoin täällä. Ihana. Kiitos. Ja hyvää työtä olette tehnyt. Kiitos. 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 Moneskos makasiini tämä on? Tämä on hyvä veikkailu tässä. Yhdeksäs. Okei, okay. No niin, joo. Wow. Maaginen numero 9. Joo, kyllä. Me saatiin täydeninkin tänne. Niin. Siis tää on eka kerta, kun Onni tulee. Joo, jep, niin. Siis Onni ei ikinä tule. Niin, joo. Niin, joo. Niin, mehän ollaan oltu Marjan luona kylässä ja Onni oli siellä ja teillä se ihana kissa. Se, joo. Mikä se Koko. Nimi on? Koko. Ui. Se on ihan ihmeellinen. Siis teidän kissa on semmonen niinku... Se on tosi outo. Joo, siis se on aivan ihana. Se tulee silleen ihan niinku naaman viereen. Ja, okay. Joo, ihana. Siis tosi sosiaalinen ja semmonen ihmisrakas. Ja tuli Onni ja Koko hyvin siis toimii? Tuli. Siis Koko on tosi rohkea. Et se ei yhtään pelännyt Onni. Et enemmänkin Onni oli vähän silleen niinku varuillaan. Niin. Lähtipä randomille kelloja. Joo, joo. Mietin, että no, ehkä sen verran voidaan, niin kuin, joo, voidaan Mariaa esitellä, jos siellä on ihmisiä, jotka eivät tiedä, kuka Maria on, niin kuka Maria on? No, mä tiedän, että sä oot ainakin arkkitehti sun koulutukselta ja aiemmalta ammatilta ehkä, ja sit nykyään sä oot tämmönen niin kuin, filosofia jotenkin niin onko se niinku elämän taitovalmentaja vai miten sä kuvailisit sitä? Niin. Mitä sä teet? Joo, mä tosiaan arkkitehtikoulutukseltani ja silloin arkkitehtikoulutukseen sisältyi itse asiassa mä opiskelin aika paljon arkkitehtuurin filosofiaa ja tietty niinku sen takia myös ihan filosofiaa yleensäkin. Et se on ollut niinku koko ajan mulla mukana. Joo. Sellainen haluu niinku tarkastella asioita ehkä erilaisista näkökulmista vähän syvemmin. Ja sitten tein tosiaan monta vuotta töitä sisäilma-asiantuntijana. Ja sitten silloin vielä itse kärsin monenlaisista fyysisistäkin niinku sairauksista. Ja sitten paranin mielenvoimalla. Ja sitten oivalsin ehkä just sen mielen tietoisuuden arkkitehtuurin. Ja se minuuden kokemus, mistä puhun paljon mun kurssilla. Niin, ja sitten tosiaan kehitin Free to Heal-menetelmän, eli tietoisuustaito-menetelmän kehittäjä. Joo. Mikä mä sitä on? En mä tiedä, elämän taiteilija kuitenkin. Elämän taiteilija, oi ihana titteli. Niin. Mielen arkkitehti. Mielen arkkitehti, se on aika hyvä. Tuo aika siisti tapa ajatella. Joo, koska siis ihmiset ajattelee, että miten, niin kuin, miksi et sä arkkitehtinä vaan piirrät taloja. Niin ei arkkitehdin työ oikeasti ole mitään talojen piirtämistä. Vaan siis arkkitehdit on aina niin kuin, just tutkinut sitä todellisuutta ja heijastanut sen ja jopa luonut sitä. Siis arkkitehtuurillahan on niin kuin, silloin luotu todellisuutta. Se on vaikuttanut ihan hirveästi ihmisten tietoisuuteen, että minkälaisessa ympäristössä ne kulkee. Niin, siis jos miettii arkkitehtuuri vaikka Egyptistä, antiikin Kreikkaa, Roomaa, että se kaikki niin kuin se tietoisuus on heijastunut koko ajan siinä siihen materiaan ja sitten se on heijastanut taas sitä ihmisten mieleen. Niin että tavallaan ei arkkitehtuuri ja meidän mieli ole yhtään niin kuin erillisiä ja ei arkkitehdin työ ole vaan piirtää taloja, vaan siis suunnitella sitä, tutkia niitä rakenteita ja sitä, millaista on ihmiselämä, ja sitten luoda siihen tiloja. Mutta ihan yhtä lailla meillä on niinku arkkitehtuuri just siinä meidän minuudessa, ja tietoisuudessa ja mielessä. Ja yhtä lailla niitä voi arkkitehtinä tutkia, ja sitten myös niinku suunnitella. Että sitä, joo, kyllä se on mun mielestä mun menetelmä, se on tietoisuustaitomenetelmä, jossa niinku autetaan ihmisiä itse löytämään ne niinku suuntaviivat sinne omaan mieleen ja et voi luoda niinku parempaa todellisuutta itselleen. Wow. Ensin sieltä mielen tasolta, mutta se alkaa heijastua siihen fyysiseen materiaan. Joo. Joo.
Sulla on myös mukana tällaisia jotain juttuja. Haluatko sä kertoa niistä enemmän? Joo, täällä alkaa tulla aika kuuma, joten mä tarjoan teille vähän ihanaa viilennystä. Lisää! Oi. Tää on ruusuvettä, onko? Joo, tää on ruusuvettä, jossa on vähän patsulia. Ja tää on, joo. Tää on mun Sopo-brändin. Ja sit tää on Metsäbiomi. Joo. Metsäbiomi voidepala, joka on myös siis Sopo-brändin. Se on mun niinku semmonen sivuprojekti. Yksi niistä monista. Eli sä oot myös niin kuin kosmetiikka-alan yrittäjä. Joo. Niin sanotusti. Joo. Ja tää, mä en niin kuin ehkä kutsuisi tätä edes kosmetiikaksi. Tää on niin kuin enemmän elämäntapa. Mm. Ja tää lähti siitä, että mä siis silloin kun olin kemikaaliyliherkkä, niin kirjoitin sitä kemikaalitutkablogia. Joo. Ja sit tosi paljon niin kuin tutkin kaikkien päivittäistavaroiden ja ihan meidän arjen ympäristön niin kuin kemikaaleja ja sitten... Mm. Sitten oivalsin ton, että miten aito palasaippua on niin mahtavaa. Joo. Ja sitten Sopo on siis mun palasaippua-brändi ja sitten on myös muutamat muut tuotteet. Joo. Ne on niinku mahdollisimman luonnollisia, mahdollisimman vähän lisäaineita. Ja tossa nyt siis on myös metsän mikrobeja. Hmm. Että mikrobiomi on sellainen juttu, mistä puhun paljon. Rakastan. Kyllä. Siis mun pitää sanoa tästä metsäbiomipalasta siis... Kun mä kuulin tästä, niin mä olin vähän silleen, että jotenkin se skeptinen mieli taas tuli silleen, että no miten nyt tuosta voisi olla apua. Mut siis mulla on nyt toinen pala menossa ja siis mä käytän sitä mun niin kun, mulla on käsissä sellaista niin kun, tulee semmoista nyppyläihottumaa ja nyt sitä näkyy tosi vähän, mut mulla on normaalisti siis tää ihan täynnä semmoista. Ja siis toi Sopo-pala on ainoa, mikä auttaa siihen, että mä oon kokeillut kaikki kortisonit. Kaikki niinku bebanteenit ja mitä apteekin rasvoja ja kaikki tämmösiä ja öljyt, kookosöljyt, ihan kaikki. Mä en tiedä minkä takia, mut se niinku metsäbiomipala auttaa siihen. Niin. Ja sit mun on pakko sanoa kans se, että siis mä en nyt tarkoita tätä minkäänlaisena lääketieteellisenä niinku neuvona tai mitään semmoista, puhun vaan omasta kokemuksestani. Mut mä on pari kertaa pistänyt tota myös semmosen niinku... Miten sanotaan, orastavan herpeksen päälle. Pari kertaa, kaksi kertaa ainakin. Ja molemmilla kerroilla se on niinku, sitä ei ole sit niinku se puhjennut. Joo. Se on kyllä tosi jännä. Et siis tää tuote on sinänsä mun kehittämä, mutta tää sisältää sellaisen suomalaisen tutkijaryhmän kehittämää UTE, Scientific niinku Reconnecting Nature, metsäbiomi UTE. Ja siinä on siis tuhansia eri metsän mikrobeja. Joo. Ja sehän on nyt niin monissa tutkimuksissa todettu, että et luontoaltistus on tosi tärkeä meidän immuunijärjestelmälle. Joo. Ja siis ihan hyvä just silleen, että jos asuu kaupungissa ja ei pääse sinne metsään, niin Se on vähän jotenkin, tulee semmoinen, tulee niin hassu olo silleen, että käy suihkussa ja pesee itsensä ja sitten niinku palelee. Siis eilen illallakin mä palelin koko kehoa tota metsäbiomia. Ja silleen, että no joo, on takin tapa jotenkin niinku silleen, mutta joo, tosi kiva tuote. Tuossa on siis jotain uutetta, mikä sisältää ne metsän. Joo. Eli kun tuo avaa, niin se näkee, se on semmoista tumman harmaa. Tästä kun se laittaa iholle, niin se jää pieniä justia pisteitä, mutta ne ei mitenkään likaa mitään. Joo. Ei likaa. Mä oon miettinyt, että miten se saadaan se metsä siihen, se metsäpulveri. Niin. Ja siis se on semmoista jauhetta. Tai ensin on se ollut uutetta, sitten se on tehty niinku jauhemuotoa. Kyllä. Ja sitten sitä sekoitetaan. No niin. Joo. Okei. Joo. Wow. Joo, okei. Mulla oli joku kysymys, mutta mulla haittu se jo. Tuleeko sinne tai Manni? Mä oon jotenkin vähän kujalla. Nerehellisesti. Mäkin on nyt ihan... Tai mä oon vähän silleen... mä haluaisin olla tosi skarppi, mutta mä oon vähän tälleen... Mulla on vähän sama, koska mulla on niinku... Mä oon nyt päntänyt tässä viimeisen pari päivää ihan hurjana. Ja en ole tosi pitkään aikaan päntänyt. Siis päntänyt? Päntänyt. Tietoa. Siis mulla on koe. Mä en ole tästä kertonut kellekään. Tää on tosi jännittävää. Okei. Mä viikon päästä kuulee metsästäjätutkintokoe. Metsästäjätutkinto? Wow. Okei. Maria Nordin arkkitehti, kosmetiikkayrittäjä ja metsästäjä. Onko sut sit tulevaisuudessa tilata jotain niinku... Tai jäniksiä. Niin. Arkistaa.
mä just luin sitä lainsäädäntöä, siinä oli, että mitä lajeja ei saanut myydä. Mä en ole nyt ihan varma, mutta ehkä, joo. Ehkä. Koiria. Metsoja ei saa myydä. Metsoja ei saa myydä. Siis kaikkea riistaa ei saa myydä. Okei, okay, niin. Okay. Joo. Niin jotain riistaa niin. Ei saa myydä. Okei. Okay. Onko näitä jotkut silleen vähän suojeltuja tai... Ei, niin, siinä on? Niin varmaa. En ole ihan varma, mikä siinä on. Joo. Voi rakas, joo, mutta tosiaan mä oon nyt siis jotenkin haaveillut vähän siitä, että vois tota metsästää. Okei. Okay. Mutta myöskin vähän semmonen, että pystyinkö mä siihen sitten kuitenkaan. Mutta niin. Mut katsotaan, niin. Mennä nyt siihen kokeeseen. Sitten jos niin. Mä pääsen siitä läpi, niin sitten mulla olisi tiedossa nyt jo yksi metsästysretki, mihin pääsee niinku mukaan. Okei. Okay. Niin, okei. Okay. Metsä vähän niinku työssä oppimaan. Tai silleen joo. Suoraan niin. Niinku sinne. Ei kaksi muuta voi opetella. Siis niin, kuulostaa sille, että jos liha maistuu, niin luonnollista on se niinku varmaan, tai jotenkin niin. Niinku, olisi jollain tavalla niinku, inhimillistä tai jotenkin sille, että et kokee oikeasti, niin. Mitä se on ja niin. Näkee sen ja et miltä se tuntuu. Niinpä. Mm. Onni on ihana, kun se nuolee mun kättä. Mä itse asiassa kutsun Onnia mun pörröseksi metsäbiomipalaksi. Onni on siis meidän tämmönen ihana live-in metsäbiomipala. Se on ihana, kun se meni, antaa meille kaikki. Joo, se nuolee meidän sohvat ja sit se kanssa on niin ihana. Joo. Hän on meidän tämmönen niinku oma. Se on kyllä ihana jotenkin, tai eks... On ihan tutkittukin varmasti, että jos on koira tai lemmikki taloudessa, niin jotenkin vastustuskykyä. Niin kuin. Joo. Tämä on niin kuin paras henkivakuutus, tämä, tämä tota, pörröturkki. Jonna, niin kuin, siis sitä oikeasti koko tämän niin kuin, koronavuoden ajan, niin tiedätkö, sama, ihmiset on, niin kuin, siis, se on jännä jotenkin kuitenkin, että vaikka muuten ollaan tosi varovaisia, mutta kyllä kaikki menee niin kuin, koiraa silittää tosi rohkeasti. Nee. Ja silleen yhden päivän aikana saattaa olla, että niin kuin, siis oikeasti 20 ihmistä saattaa silittää Onnia, ja sitten se tulee tänne kotiin, ja sitten me, niin kuin, se tulee meidän sänkyyn, ja sitten me, niin kuin, me levitään sen kanssa. Ja, niin kuin, että ihan paras oikeasti. Mikrobivälitystoimista. Niin, siis, niin. On, siis on. Mikrobivälitystoimista on. Kyllä, on. Kyllä. Ihana. Joo. Tota, niin. Miksi mulla on kauhean aivoblokki nyt? Siis sama. Pitäisikö vielä ottaa se kysymys tulla esille? Hei, mutta meillä on teema. Meillä on teema siis oikeasti tämän päivän lähetykselle. Siis, joo. Mä törmäsin hetki sit sun storeissa, sä puhuit tästä niinku sisäisestä voimasta ja omasta voimasta. Ja siis mä oon ite harjoittanut tätä sun menetelmää Free to Heal, joka siis on tämmösenä nettivalmennuskurssina. Ja sitten myös niinku sitä voi tehdä silleen, että lukee sen sun kirjan, että siinä niinku ohjeistetaan se koko menetelmä. Ja mulla on nää molemmat. Mulla on sun kirja, mulla on se kurssi. Mut niinku, ja mä tiedän tietyllä tavalla sen, että et miten sen pitäisi toimia. Et mä tiedän niinku just, että et sä puhut just siitä, niinku, siinä on monta eri osa-aluetta. Siinä on se niinku, niinku oma puhe, eli niinku, että miten sen niinku oman kielen avulla me muokataan sitä meidän todellisuutta. Eli ilmaistaan niinku positiivisen kautta asioita, niin se tuo meille semmoista niinku hyvää ja se tukee meidän terveyttä, että me puhutaan niinku positiivisen kautta. Sitten on tämä niinku identiteetti, eli niinku se, miten me niinku tietyllä tavalla identifioidutaan, niin se vaikuttaa siihen meidän niinku fyysiseen olotilaan myös. Eli jos vaikka mä identifioidun jonkun sairauden kautta, että mulla on vaikka... no mikä voisi olla, joku nivelreuma vaikka. Niin. Että sitten niinku sen kautta mä saatan jotenkin niinku sit ite vahvistaa sitä mun oireenkuvaa, koska se on niin vahvasti sidoksissa mun identiteettiä, kuka mä olen, että ilman sitä mä en ehkä niinku sit tietäisi, että kuka mä olen. Niin. Ja niinku, että se, että et rakentaa jollain tavalla semmoisen, koska jollain tavalla meillä kaikilla on joku identiteetti kuitenkin, että rakentaisi se silleen niinku mahdollisimman terveyttä tukevasti. Ja sitten... Siinä on ne harjoitukset, eli tällaisia niin kuin kiitoslitanioita, ja siinä on niin kuin yhdistetty tämmöistä erilaisia, siis just näitä tapping-juttuja, ja sitten siinä on tämä niin kuin litania, mitä sanotaan, ja se on niin kuin tätä, eikö se ole tätä niin kuin neuroplastisuuden hyödyntämistä tietyllä tavalla, että sä luot tällaisen... Niin kuin, on se, onhan ne edellisetkin myös sitä. Vaikuttaa siihen myös. Mutta
kaiken tämän jälkeen, mä tiedän kaiken tämän, ja mä oon tehnyt kaikkea tätä, mut sit se niinku, ja siis mä oon huomannut myös, että se toimii. Niin. Että esimerkiksi mun allergioihin, niin välillä, siis ainoa mikä toimii, on tää sun tekniikka, ja sun opettama tekniikka. Ja silti, kun mulla tulee niitä allergiaoireita, niin välillä mä niinku menen kuitenkin ottaa se allergialääkkeen niin. Sen sijaan, että mä tekisin sitä sun tekniikkaa. Ja jotenkin, että mä en, vaikka se toimii, niin mä en jotenkin usko kuitenkaan niin kuin syvällä sisimmässäni, että se toimii. Mm. Että jotenkin niin kuin, se on niin kuin tosi vaikea sisäistää ja uskoa, että itsellä on se voima vaikuttaa. Niin, niin kuin neuroplastisuuden nimissä mä nyt sanoisin niin. Sen, että sä oot niin kuin jo siinä vaiheessa, sä oot jo luonut ne uudet yhteydet. Ja sulla on ollut ne tietyt hermoyhteydet, jotka niin. Tavallaan luo sen haasteen, mikä ikinä se onkaan. Sä oot jo luonut ne uudet, mutta nyt se tärkein olisi, niinku, että ne vanhat häviäisi ja katkeisi. Ja se on se tavallaan haastavin, vaikein juttu. Et me on niinku paljon helpompi luoda uusia yhteyksiä, mutta sitten jos me aina niinku herätetään ne vanhat, niin sitten ne ei pääse rapistumaan pois. Eli vaan pitäisi niinku tarpeeksi pitkä aika. Joo. Täysin tavallaan niin. Sulkee. Et vaikka niinku sä kokisitkin, niin vaan se, että sun identiteetti olisi tosiaan aina se. Että sä vaan pitäisit mielessä sen, että miten, niin. Miten terve sä oot. Ja miten... Niin! Niin, kyllä. Okei, okay. Niin. Että sä näet, että se on niinku semmoinen identiteettiasia. Että jotenkin niinku sitä voisi lähestyy sen identiteetin rakentamisen näkökulmasta. Joo. Et siinäkin hetkessä, niin sit sä vaan miettisit ja kokisit se, että ai niin, että miltä tuntuu, jos mä oonkin, tai kun mä oon sellainen, joka on nauttii puista ja luonnosta ja sitä. Että tavallaan niinku kuvittelee itsensä jo terveenä. Joo. Minkä se sit tavallaan tulee heti mieleen tällaisia juttuja, että jos niin kuin vaikka on joku jotain oireita tai jotain, joku sairaus tai joku, ja sitten haluaisi niin kuin tavallaan päästä siitä hänen sairausidentiteetistä pois, niin sitten tavallaan, että mikä on tavallaan se, joku voisi miettiä sillä, että onko se sitten jotenkin todellisuuden denialisoimista niin, tavallaan se, että jos... Mä ymmärrän hyvin niin kuin, että mikä tavallaan siinä on se... Ymmärrän ton pointin. Itäkin siis silloin... Niin kuin kun itse olin siinä paranemisprosessissa, mutta kun sitten kuitenkin niin ei täällä ole mitään oikeaa todellisuutta. Kaikki on vaan niinku tulkintaa. Niin, totta. Okei. Okay. Kaikki on niin, vaan illuusio. Niin, okei. Okay. Kelle me ollaan niinku velkaa joku todellisuus? Okei. Okay. Eli jos mun todellisuus on vaikka se, että mulla on nivelreuma, ja mä oon saanut siitä diagnoosin, se on mustaa valkoisella, että tämä on nyt totuus, tämä on totta. Niin sun näkökulmasta se totuus on tietyllä tavalla aina subjektiivinen, tai että se on aina jollain tavalla niin kun, riippuvainen tulkinnasta. Tai niin kun, että sen voi aina tulkita uudestaan. Niin. Ja siis... Joo. Ja et siinäkin niin. Tilanteessa, niin mitä sitten? Eihän sun tarvitse silti tuntea itseä siltä. Että vaikka sä olisitkin saanut sen, niin sun tarvitsisi tuntea sitä. Niin. Siis niin. Sehän, niin. Että kun ajattelee todellisuutta, ihan todellisuuden, että mitä on todellisuus, niin mun mielestä se on kokemus. Ja se kokemus on kaikista todellisin. Että mehän tiedetään, että materia näyttää materiaalta, mutta itse asiassa, jos me mennään tosi tarkkaan katsoa, niin ne atomithan on niinku tyhjää. Eli tämäkin on oikeasti vain energiaa. Tämä on vaan niinku illuusio. Meillä syntyy, jostain syystä me syntyy tämä. Tämä ei ole todellista. No mikä on todellista, niin se on mun mielestä kokemus. Me tiedetään, että siis moderni fysiikka on osoittanut, että itse asiassa kaikki aika on olemassa koko ajan. Mutta meidän kokemus on, että se on olemassa. Mutta se on vaan se meidän kokemus. Ja se on se, mikä on kaikista todellisinta. Jos sä muutat sun kokemusta, vaikka siellä paperissa lukisi jotain, niin se kokemus on se todellisin. Niin totta. Joo. Se on kiinni. Ja se, että sais muutettua sitä kokemusta. Niin. Ja sit
sit taas, mistä se, mitä se kokemus on, niin, niin se on niinku minuuden kokemus. Ja sitähän mä kirjoitan kirjassa. Itse asiassa semmoista ihana, siis ne aivotutkijat, jotka mulle kertoi tämän, niin he lähetti mulle just pari päivää sitten uuden tutkimuksen, minkä on tehnyt tästä minuuden kokemuksen rakenteesta. Joo. Eli minuudessa, eli siis okei, mietitään, että kokemus, mitä kokemus on. No, me ei, sitä ei voi niinku selittää, mutta kaikki tietää, miltä tuntuu. Joo, kyllä. Meidän, se mitä sä oot, niin on kokemus. Ja se on minuuden kokemus, ja se koostuu kolmesta. Eli just se, kun me aletaan niinku vauvana, kun me synnytään, niin me koetaan, että me ollaan kaikki. Ja se on se, mä kutsun sitä niinku korkeampi minä. Se on se yhteys niinku ihan kaikkeen. Ykseys. Onko se vähän niin kuin, että kun syntyy, niin sulla ei ole vielä semmoista, niin, että kun sä et vielä ole muodostanut sitä, niin kuin, että sä oot erillinen. Niin, just se. Niin, aivan. Joo. No ehkä se kohdussa jo jollain tasolla alkaa niin kuin muodostua. Mutta enimmäkseen silloin on vielä siinä, että ei vauva ei pysty sanoa, niin kuin, että tämä ei ole mä tai niin, tämä on. Tässä on mun käsi ja tässä on nämä peti. Niin, se vaan niin kuin hahmottaa kaikki, kaiken niin, vaan niin kuin kaikkena. Tai niin. Ja se on se niin kuin ykseys, mikä on se meidän niin kuin alkuperäinen kokemus. Okei. Ja varmaan niin kuin sä tiedätkö, kun me ollaan oltu vielä piste siellä äidin kohdussa, niin me ollaan vaan koettu sitä kaikkeutta. Mutta sitten kun me aletaan tuntea, kuulla ääniä, oppia, kuullaan meidän omaa nimeä, me aletaan kehittää sitä erillisyyden kokemusta, joka sitten taas koostuu kahdesta osasta, joka on niin kuin se tarina. Eli vaikkapa pikkulapselle äänisen. Anni, sä kävelet nyt. Anni kävelee nyt. Ja sä alat muodostaa, niin kuin, että mä oon tämmönen Anni, joka kävelee. Ja Anni menee huomenna päiväkotiin. Ja Anni, eilen Anni söi banaania. Ja sä alat muodostaa sitä tarinaa itsestäsi. Ja sit toinen, joka muodostaa sitä erillisyyttä, on se, että me opitaan, että on niinku sisäpuoli ja ulkopuoli ja on niinku minä. Ja muut. Eli tavallaan niinku, eli se tarinan myötä syntyy aika ja sitten roolin. Eli se opitaan, että niinku, mä edustan jotain tämmöistä fyysistä juttua. Niin sen myötä syntyykin tila. Eli time and space. Syntyy siitä erillisyyden kokemuksesta. Kun taas se ykseys on niinku. Ja sitten niin, sit kun me aletaan hahmottaa sitä, että me ollaan niinku rooli, niin aletaan ymmärtää, että niinku joku ulkopuolinen voi nähdä mut. Joo. Ja mä edustan niinku jotain. Ja että mä en oo Manni oppi, että mitä ei oo sen äiti. Se. Niin, eli tää on niinku se kokemuksen arkkitehtuuri. Eli se on ykseyskokemus, sit on erillisyys, joka on se rooli minä ja tarina minä. Joo. Joo, niitä oli kolme just, että on se niin, korkeampi minä, joka on se niinku. Joo. Korkeampi minä on se, joka on aina yhteydessä siihen ykseyskokemukseen. Joo. Sitten on erillisyys, joka on se tarina minä ja rooli minä. Joo. Vähän niinku time. Ja se on myös niinku ego. Että niin, et jos vaikka tota joku muu henkinen opettaja. Ehkä mä voin olla myös henkinen opettaja. Niin, totta. Niin. Arkkitehti, metsästäjä, kosmetiikkayrittäjä ja henkinen opettaja. Mutta toisaalta mä just kerroin tässä, että se rooli, niin mitä enemmän me niinku ripustaudutaan näihin, niin sitä enemmän me koetaan kärsimystä. Eli mitä enemmän me koetaan, että se meidän tarina on totta, vaikka se olisi upea tarina, se olisi, että minä olen... mitä vaan, erittäin korkea-arvoinen. Niin, niin silti se tuo tuskaa. Joo. Koska jossain vaiheessa me ymmärrämme, että se ei oikeasti ole totta. Ja myös se rooli, mitä enemmän me ripustaudutaan siihen meidän kehoon, oli se niinku hyvällä tai huonolla, niin sitä enemmän se tuo tuskaa. Joo. Niin, että siksi mun mielestä... niinku, ja että ei ole tosiaankaan mitään merkitystä, että mitkä mua kutsuu. Joo. Matti. Paikka. Tässä on Pero. Pero. Joo.
tosta mä oon joo, siis, siis mulla oli niin monta kelaa tosta ja kysymystä. Ja siis vielä siitä niinku tarina minästä. Mä haluan vaan niinku sanoa tän ja sit sä voit sanoa, että onks mä ymmärtänyt oikein. Mut se tarina minä on niinku se, että millaista tarinaa sä kerrot itsestäsi, eli just vaikka niinku, että et millainen sun lapsuus on ollut, se sun historia jotenkin, ja sit se, niinku, että millainen sun persoona on, ja miksi se on sellainen kuin se on, ja niinku, että minä pidän jäätelöstä, ja olen niinku, vaikka rikkaasta perheestä, ja siksi minä olen vähän hemmoteltu, ja tällainen tykkään luksusasioista, ja sit niinku, se, ootas nyt. Ja liittyykö siihen tarinaan kanssa just ne kaikki sairaudet, että minulla on tämä ja tämä diagnoosi, vai liittyykö se sitten siihen niin kuin... No se, se on niin kuin molempia. Joo. Ja sitten se toka oli, mikä se oli siis rooli. Se? Rooliminä. Ja se rooliminä, oliko se enemmän semmoinen niin kuin keho? Eiku, se oli jotenkin joo, se, no niin se kuin, on että... enemmän se, että tavallaan... Ajattas, miten... Mä pitää itsekin. Mutta siinä tarinassa... esimerkiksi no just se, että jos mä oon nyt vaikka nainen, tai mä oon äiti. Joo. Äiti on ehkä enemmän sitä tarinaa. Sitten taas niinku se, että mulla voi olla niinku naisen rooli enemmän. Joo, joo. Ja se, okay. Mitä mä niinku kehon kautta ehkä viestin muille. Joo. Ja mitä enemmän niinku siihen ripustautuu. Joo. Mutta kyllähän nämä on niinku tosi paljon samaa, mutta se vaan niin. Mä halusin sen tuoda siksi niinku erilleen, että niinku just se aika ja paikka on tärkeä oivalla, että ne niinku tulee sen myötä. Mm. Mutta kyllä nämä on ihan, eli ne aivotutkijat, niin siihen tämä juttu niin. Jäi. Joo. Niin, joo. Siitä. Aivotutkijat on pystynyt siis mittaamaan nämä kolme osaa ihmisistä, ja ne on todennut, että mitä, eli jokaisella on nämä kolme. Ne on niinku se, että miten se minuuden kokemus rakentuu. Se on nämä kolme juttua. Ja ihmiset, joilla on vahvin se korkeampi minä, niin heillä on vähemmän fyysisiä ja psyykkisiä sairauksia. Mm-hmm. Ja sitten taas ihmiset, joilla jompikumpi, yleensä jompikumpi on niinku kaikilla vahvempi, niin sitten on niinku enemmän haasteita. Joo. Ja hän on myös todennut, että siihen voi niinku meditaatiolla vaikuttaa. Okei. Okay. Eli periaatteessa ihmiset, joilla on niinku syvempi kokemus siitä, että he on niinku ykseydessä, niin, eli siinä korkeammassa minässä, niin sit vähemmän niinku fyysisiä ja psyykkisiä. Joo. Ja he on tehnyt siis ihan valtavan tutkimuksen. Siinä on ihan tuhansia ihmisiä, joita he on tutkinut siinä. Okei. Okay. Wow. Mut koetko sä sit niinku, tai niinku, miten se on mahdollista, tai silleen, että kun kuitenkin me eletään tätä elämää, mitä me eletään, niin miten säkin pystyt olemaan silleen, sit, onko se jotenkin vaan taito erotella se, tai jotenkin niinku arvottaa sitä, että niinku, okei, mä tiedostan, että mulla on tämmönen tarina, mutta mä jotenkin niinku nyt kuitenkin pidän korkeammassa arvossa. Tai jotenkin, niin kuin, että niin. Et mä kuitenkin katselen sitä vähän niin kuin ulkopuolelta. Että se on niin kuin, että mä en ota sitä niin tosissani. Joo. Vai onko se mahdollista oikeasti? Tarkoittaisiko siis sitä, että jos kokonaan päästäisiin niistä tarinoista ja rooleista irti, niin sit me vaan, sitähän me ei niin kuin periaatteessa oltaisi mitään. Mm. Ja onko se niin kuin, tai silleen mä mietin just, että niin kuin, mulla on itselläni ollut semmosia kokemuksia, niinku semmosia, no mä näin semmoisen unen esimerkiksi just, että mulla oli mahdollisuus siinä unessa päästä täysin irti mun kivuista ja siitä tuskasta, mikä mulla on sisällä. Ja siinä unessa mä tein valinnan, että mä en päästä irti, koska mulla iski niin suuri pelko siitä, että kuka mä sit oon. Että mä en oo mitään. Mä näin jotenkin mielessäni siinä, että mä vaan niinku hukun johonkin, niinku, tiiäksä, mä vaan hukun tyhjyyteen. Että mä en enää ole mitään. No se on just se, koska se on itse asiassa meidän puolustusjärjestelmä, joka alkaa niinku luomaan tätä erillisyyden kokemusta. Niin sit tietenkin se puolustusjärjestelmähän kauhistuu. Niin. Jossa on yhtäkkiä sillä, että hei, mä pääsenkin tästä irti. I'm no one. ei mitään tapahdu. Ja niin. Mun kaveri itse asiassa, joka silloin, kun mä samaan aikaan paranin, niin hänhän koki semmoisen tosi vahvan, kun me oltiin haisteltu jotain, mitkä yleensä meille aiheutti tosi voimakkaita oireita. Ne ei aiheuttanutkaan mitään ne pesuaineet. Hän sanoi, että hän ajoi kotiin ja että hän kuolee. Niin kuin, että
kuka hän on enää. Joo, niin kyllä. Ja sehän sanoi, että se oli niinku järkyttävä tyhjyys, mutta sehän on niinku, vähän niinku kuolemanpelko. Niin. Siis ja kyllä. Päästät sun kärsimyksistä irti, eli sitten tavallaan päästät siitä jostain sun persoonan osasta irti. Mä tunnistan tuon silleen, että kun on välillä miettinyt silleen, että jos niinku riisuisi kaikki mielipiteet, kaikki tarinat, kaikki traumat, kaikki tällaiset, mitä musta jää jäljellä? Se, että mä oon vaikka ulkokuori. Silleen, että onko mun persoonaa? Tai... Niin. Mm. Mut mulla oli ehkä pieni sellainen etumatka just oivaltaa itsessä, että miltä se tuntuu se. Se niinku rooli minä ja tarina minä, koska mulla on lapsesta asti ollut vähän niinku kaksi identiteettiä, just se espanjalainen ja sit suomalainen. Mm. Ja mä lapsena niinku vähän mietin, että aika hassua, että mä pystyn niinku, että silloin kun mä vaihdan niinku, kun menen Espanjaan, niin yhtäkkiä niinku se, miten mä puhun, mun eleet, kaikki muuttuu. Ja yhtä lailla, mut mä uskon, että kaikilla on kuitenkin niinku mahdollisuus kurkata siihen samaan, eli kaikilla on vähän niinku eri elämänvaiheita. Joo. Mm. Ja ehkä voi niinku miettiä vaikka, että miten niinku jossain elämänvaiheessa onkin ollut ihan erilainen. Niin. Tuleeko mieleen? Ja siis mun tulee tosta mieleen se, mikä kaikilla ihmisillä on oikeasti. Mä voisin vannoa, että kaikilla on se niinku ne roolit eri ihmisten kanssa. Että niinku esimerkiksi omassa elämässäni, ja mä tiedän niin monen ihmisen elämässä on se vaikka, että käyttäytyy ihan eri tavalla oman perheen kanssa kuin muiden kanssa. Että silleen, että muiden kanssa voi olla tosi silleen räväkkä ja ties mitä, tai voi olla jotain ihan muuta, voi olla tosi ujo. Mutta sitten oman perheen kanssa on niinku aivan erilainen se oma persoona ja myös se oma jotenkin niinku se, tapa niin, kokea ja tuntea on täysin erilainen. Mm. No niin, eli toi on tosi hyvä. Mun pitää lisätä tää tuonne kirjaan. Et voi ruveta tarkkailemaan sitä, että miltä se, niinku, just se kokemus omana itsestä voi olla erilainen eri tilanteissa. Hmm. Niin se on just se, millä me niinku, pelataan tässä. Eli sit se tarkoittaa sitä, että sä voit oikeasti olla jonkunlainen, mitä sä oot ikinä kokenut vielä. Joo. Niin kyllä. Ja miltä tuntuisi olla se, niinku, mitä tuntuisi olla se täydellisen onnellinen. Joo. Täydellisen terve. Miltä se tuntuisi? Ja miksi et sä vois vaan vaihtaa? Niin, että sitäkin voi silleen larpata tavallaan. Niin, totta. Joo. Ja silleen voi oikeasti käydäkin. Siis tuli mieleen just, kun puhuttiin Antti Launosen kanssa, puhui metodinäyttelemisestä. Mm. Että miten sä voit metodinäyttelemisellä jotenkin tietyllä tavalla täysin hukata itses. Niin, että sä menet niin kanavointiin tai niin, jonkun kanavointiin. Niin, että sä menet niin sitä johonkin rooliin silleen, niin. Että samalla tavalla just niinku... Niin, me mennään tiettyihin rooleihin, ja sitä roolia voi vaihtaa, mutta niinku... Sä voit hukata sen, sen ei-halutun osan itestä. Mutta sen, mitä mä niinku oon huomannut näissä, aina kun sä postaat jotain vaikka, mikä liittyy tähän niinku, näihin rooleihin ja tarinoihin, ja siihen, että vaikka joku sairaus tai oire, että se on niinku omalla vastuulla tietyllä tavalla, että me voidaan itse niinku muuttaa sitä, niin mä oon huomannut, että se tuntuu... monista ihmisistä tosi kivuliaalta, että joku sanoo, että tää on nyt niin kuin sun vastuulla, että tää on jotenkin niin kuin, että sinä olet valinnut tämän, mut niin kuin jotenkin miettii silleen just tätä vaikka mun unikokemusta, missä mä niin kuin kieltäydyin päästämästä mun surusta ja kaikesta irti, niin tää oli siis aivan järkyttävä shokki mulle, koska mä en ikinä niinku tiedostaen olisi niinku ajatellut, että mä tekisin tällaista päätöstä, että mua pelottaisi jotenkin. Että totta kai, niinku, jos joku kysyy mun silleen, että hei Anni, haluatko päästä kaikesta surusta ja kärsimyksestä irti? Niin silleen, että hell yes! Joo. Mutta, niinku eka reaktio, mutta sit kun se on oikeasti, ihan oikeasti, se on ihan oikeasti on se valinta. Niin kuin mulla siinä unessa oli, se oli oikeasti, että mä näin sen jotenkin, että mitä se olisi ilman sitä. Ja mä olin aivan niinku peloissani. Joo. Ja se oli niin hirveä niinku herätä siitä. Mä olin vaan, että ei saatana. Niinku, toiko on se mun niinku todellisuus? Niin. Että noinko mä ihan oikeasti pelkään sitä? Mut mahtava uni. Joo. Se on ollut kyllä, niinku, mulla on unet tosi niinku, silleen tärkeitä. Mä oivallan niiden kautta tosi paljon. Mut niinku, sitä mä just... niin kuin halusin sanoa just, tai jotenkin niin kuin tuoda, että
Että kun niin, ihmiset ei ehkä niinku sitä hiffaa, että kun kyseessä ei ole, tai niinku, että meillä voi olla pelkoja, mitä me ei tiedosteta. Niin, ja sitten toi, mullekin joskus sanotaan, että miksi et mennyt opiskelemaan lääkäriksi, kun sä oot niin kiinnostunut tosta. Okay. Tää ei ole yhtään, tätä ei voi tehdä kukaan ulkopuolinen. Ei kukaan ulkopuolinen voi tietää, miltä tuntuu olla minä. Niin, joo. Totta. Kukaan ei voi sitä ulkopuolelta tehdä. Enkä mäkään, mä oon niinku kirjoittanut sen kirjan ja sen tehnyt sen kurssin ja tosi mielelläni niinku jaan ajatuksia siitä, mutta mä en halua mielellään niinku lähteä sellainen coachaa ihmisiä, koska minusta se on sellainen juttu, että se pitää ite löytää ja oivaltaa. Mm. Että mä voin antaa vähän niitä suuntaviivoja. Ja kyllähän siis monia muitakin menetelmiä, mutta kyllä tää on mun mielestä silti paras. On monenlaisia menetelmiä, jos pääsee varmasti samaan, mutta tämä on musta tosi hyvä tämä mun. Joo. Joo. Ja se on niinku eri mittainen eri ihmisille. Niin. Eikä ole mitään sellaista, tiedätkö, ei tästä tule ikin valmiiksi. En mä ole yhtään sen valmiimpi. Täytyy sanoa, että ei sitä menetelmää. Sehän on niinku aika työläs sen aikaa, kun se on se intensiivinen vaihe. Että mä itse siis 7 kuukautta tein 2 kertaa. 2 kertaa 7 kuukautta. Tunnin päivässä tein niitä harjoituksia. Mutta en mä nykyään enää tee niitä. Miksi just 7 kuukautta? No mä olin päättänyt, että mä teen niinku 1,5 vuotta. Joo. Ja sitten jotenkin mua jännitti lopettaa. Joo. No, mitä jos? Mitä siellä sitten? Niin, mitä jos mä sitten... Niin. Tuun, niinku, että se kaikki tuleekin takaisin. Mä ajattelin, että mä niinku kuukauden vielä teen... Ja sitten jos mä kokean tiedosti, että en mä voi niinku loppuelämääni, tai että mä en halua, että mä jään siihen niinku myöskään. Niinku. Niin. Joo. Mutta mä olin ajatellut ensin, että 7 kuukautta riittää, mutta sitten kun mä tulin raskaaksi ja siinä raskaudessa oli niitä komplikaatioita, niin sitten mä niinku sen koko raskauden sitten tein. Joo. Ja mä oon... jostain lukenut tai kuunnellut, kun mä muistan enää, sä oot puhunut näistä niin monesta paikkaa, ja mä oon tietty kolunnut kaikki mahdolliset kirjoitukset ja haastattelut, mutta sä oot puhunutkin siitä, että se sun viimeisimmän lapsen syntymä oli jotenkin tosi käänteen tekevä tällä sun matkalla. Joo, et sen ekat 7 kuukautta mä tein vähän enemmän niinku sitä sellaista toista neuroplastisuuteen perustuvaa harjoitusohjelmaa, ja vähitellään sit niinku muokkaisin sitä tähän omaan, ja sitten se raskauden ajan tein tällä mun omalla menetelmällä. Ja kyllä se oli ihmeellinen se raskaus ja se synnytys varsinkin. Että mä synnytin tosiaan kotona. Ja oikeastaan niinku kivuttomasti. Ja se oli ihmeellinen. Ja itse asiassa mä koen, että tämä tieto, mitä mä oon kirjaan kirjoittanut, se tuli niinku jotenkin siinä synnytyksen hetkellä. Että se avasi sellaisen. Se oli just, että siinä niinku, tavallaan mä olin kokonaan päästi irti siitä rooliminästä ja siitä tarinaminästä. Että mä olin niinku, tosi vahvasti vaan siinä ykseydessä. Joo. Että tunsin just sen vauvan ja sen niinku, kaikkeuden. Oliko se vaikuttiko sekin siihen, että se niinku, kipu ei sit päässyt jotenkin? Niin, joo. Kun sä et ollut niin kiinni tavallaan siinä, että nyt mä niinku, jotenkin synnytän, niin tämän kuuluu sattua. Tai siis silleen niinku, se on just näin, joo. Koska siis se erillisyys, että jos me niinku kuvitellaan olevamme erillisiä, niin silloinhan ihan siis se fyysinen, se että sun kehoa niinku venytetään, joo. Niin silloinhan se niinku tuntuu joltain, mutta jos sä ymmärrät, että sä oot niinku tää kaikkeus, niin eihän se sitten, vaikka sun keho on itse pirstaloitua, niin mitä väliä, koska sä oot se kaikki. Niin, kyllä. Niin ei se silloin tunnu. Niin. Ei sitä kipuolaisesti musta synny. Vaikka se on tosi pelottavaa ajatella sille tietyllä tapaa, että vitsi, että mä oon periaatteessa silleen nobody. Tai siis silleen, niin kuin, että mä oon nobody ja kaikki samaan aikaan. Niin. Mutta tosi pelottavaa, tosi jotenkin toisaalta tosi lohdullista. Silleen ajatellaan, että jotenkin, että tämä kaikki on yksi. Joo, mutta unista tuli mieleen, ja siis mun mielestä siinä synnytyksessä mä kohtasin just tosi hyvin mun kuolemanpelon. Että siinä ihan siis, mä muistan se ihan just ennen kuin se vauva syntyi, mietin, että mitä jos me kuollaan, ja sitten on kauheat löödit, Marianne. Sitten mä olin, että
Eikö? Joo, sit mä oon aivan vitu sama, että sit vaan kuollaan. Sit mä oon, ai nyt tää syntyy. Hyvä silleen viime hetken ajatus. Joo, sit mä näin vielä ne leepi. Eikö? Onpa mielenkiintoista ja niinku tosi rohkeeta sulta kanssa jotenkin niinku sanoa toi ääneen, että sulle on kuitenkin tullut semmoinen. Totta kai. Ja sitten viime talvena, kun mä pidin sit sitä mun synnytyskurssia, ja siinä tosi paljon niinku käsittelin tätä aihetta, kuoleman pelkoa tietenkin. Sitten mulla tulikin sellainen uni, missä mä koko yön näin vaan unta, että mä synnyn eri perheisiin. Oikein. Wow. Mutta se oli ihan kauhea. Siis mä heräsin. Siis kauheat unet on oikeesti, ne on parhaita. Siis silleen niinku kehityksen kannalta. Mä heräsin ja mä aloin itkeä. Ja mä itkin siis tuntikaupalla. Joo. Mä vaan villitin ja Reinollekin sanoin, että mä en halua enää ikinä syntyä uudelleen. Että mä voin kuolla, mä en halua tähän maailmaan syntyä enää. Joo. Tiedätkö semmosin kaikkiin perheisiin, joissa ajatellaan niin kuin asioista täysin eri tavalla. Joo, niin, kyllä. Joo. Johonkin sairaaloihin, kun mä just puhun siitä, että miten synnytys on luonnollista. Ja, ja sitten yhtäkkiä mä synnynkin siellä aina eri värisenä, aina erilaisiin sairaaloihin. Joo. Ei enää ikinä. Mutta sit mä koin sen taas sillä, että okei, nyt on aika kohdata tää uudelleen syntymisen pelko. Totta. Mulla on toi. Siis mulla on oikeesti uudelleen syntymisen pelko. Tää on niin taas tämmöstä niinku Et sit oikeesti, että vaikka nyt sit syntyis mihin tahansa perheeseen, niin ei sitä, koska me ollaan niinku, me ollaan se kaikkeus, niin ei silloin sit mitään väliä. Joo, musta tuntuu, että niinku toi on aika yleinen pelko niinku ihmisillä, jotka on niinku hengellisiä tai jotenkin niinku ehkä pureutunut niin, enemmän näihin juttuihin, koska jotenkin, en mä tiedä, tai mä vaan niinku oon törmännyt siihen niin paljon, että ihmiset sanoo niinku, että joo, että nyt mä nousen tolle 5D:lle, että mun ei tarvii nyt enää syntyä tänne uudestaan, ja niinku, että mun elämä, niinku, mä oon nyt ihmisenä päässyt tälle tasolle, ja mä oon niinku vaan silleen, että okei, tai silleen, että kuulostaa jotenkin tietyllä tavalla siltä, että ei ole ihan sinut sen kanssa, että niinku. Niin. Joo, kyllä mä tunnistan sen, että mullahan se oli sitä kontrollin tarvetta. Että musta on ihana, mä oikeasti sydämestäni jaan sitä tietoa, mitä mulla on vaikka synnytyksestä. Ja se kurssi on ollut tosi ihana. Mutta onko siinä kuitenkin vähän sitä, että mä haluaisin, että moni ihminen tekisi samalla tavalla kuin mä, jotta jos mä synnyn uudelleen, niin täällä on ihmisiä, jotka osaattaa mut vastaan sitten lempeästi tähän maailmaan. Joo. Itse asiassa nyt tuli vaan mieleen silleen, että mitä sä tiedät sun omasta syntymästä? Mimmonen sun syntymä on ollut? Ja miten se vaikuttaa tänä päivänä? No siis mä veikkaan, että se on ollut yksi niin kuin mun voimavara. Koska mun äiti on aina puhunut siitä, että mun äidin äiti synnytti 12 lasta saunassa. Joo. Äidin isoäiti. Ja mun äiti aina ihaili sitä isoäitiä. Joo. Ja sit mun äiti oli mennyt sit niinku synnytysvalmennukseen. Ollut ihan sellainen, että ai kamala, että en tuu tänne enää. Okei. Okay. Oli niitä neuvolan sellaisia synnytyksiä. Niin, sellaisia. Joo. Ja sit hän sanoi, että hän osaa kyllä synnyttää, että mummokin osasi, että hän tekee sen ihan omalla tavallaan. Ja sitten se oli ollut tosi ihana, toki sairaalassa. Mutta mä luulen, että se on ollut tosi tärkeä. Ja just niin kuin mun äiti on, niin kuin mä koen, että meillä on ollut tosi niin kuin fyysinen suhde. Tosi paljon semmoista fyysistä läheisyyttä. Niin se on varmaan ollut tosi semmoinen tärkeä ja iso juttu. Mutta mulla on nyt siis 3 lasta, joista 2 on syntynyt tosi lääketieteellisesti. Ja kyllä mä oon aika varma, että se synnytys vaikuttaa niin kuin jollain tapaa koko elämän. Että kyllä tässä niin kuin pienimmässä, joka on syntynyt kotona, niin siinä on niin semmoinen joku semmoinen eheys. Tosi vahva. Vankkumaton. Et kyllähän niinku kaikki voi sen saavuttaa, mutta se, että sitä ei ole niinku häiritty sitä hänen luonnollista tilaa siinä
siinä vaiheessa. Kyllä. Mutta se on semmoista niinku... Mm. Uskot sä, että se vaikuttaa niinku siihen, että tavallaan siihen kokemukseen siitä, että osaanko mä ja riitänkö mä, jos niinku joo, tavallaan se. Siihen, tiedätkö, se eka asia tavallaan, mitä sä niinku ihmisenä teet, on se, että sä niinku synnyt tänne, joo. Niin jos joku vaikuttaa niinku siihen, kyllä. Niin sit saattaa siis jäädä joku sellainen, että niin. Mä en osannut edes itse syntyä, tai siis joku joo. Sellainen. Niin... Eikä sen tarvitse olla tietoista, että ei sen tarvitse niin, tietää, joo, että joo, miten kyllä. Sä oot syntynyt. Niin, niin, mutta siis mä koen, että niinku lapsella on oikeus syntyä, että se, eihän se ole mikään semmoinen niinku passiivinen pötkylä, joka vaan niinku otetaan sieltä pois tai joka vaan työnnetään sieltä pois. Vaan siinä synnytyksessä mä just täysin, että siis se vauvahan oli, se oli niinku meidän yhteinen tanssi. Että mun keho teki jotain ja sit vauva vastasi siihen, niinku työnsi sen päätä, työnsi sen jaloilla, sen kehoa, se käänsi. Siinä on niinku siis semmoinen pyhä koreografia, mikä on koodattu meidän joka soluun. Ja niin kaikin liikkeillä on tarkoitus. Siis se on portaali, josta se vauva menee. Kyllä. Ja siinä tavallaan, että se pystyy menemään sen prosessin läpi, niin se niinku aktivoi sieltä ne seuraavat jutut fyysisesti, mitä siinä tapahtuu, ja myös tietoisuuden tasolla. Mm. Sitten taas, jos siinä jää niinku se kokematta, niin se vauvan niinku ahura tai se niinku tavallaan siinä menee enemmän energiaa, että se joutuu eheyttämään sitä. Niin, kyllä. Mutta toisaalta, siis vaikka mä niinku toivon, että kaikki olisi niinku, tiedätkö, helppoa ja ihanaa ja menisi just niinku luontaan tarkoittanut, niin kyllähän tämmöiset kaikki haasteet myös niinku vahvistaa meitä. Että vaikka jos se syntymä on tosi hurja, just semmoinen, mitä mä en toivo, ja mistä mä oon nähnyt painajaisia, niin silti, että jos ihminen sen jälkeen tekee sen työn ja eheyttää sen kokemuksen, niin se on entistä vahvempi. Niin, kyllä. Joo. Joo. Eli kaikki, mikä meitä niinku muka satuttaa, niin oikeasti onkin mahdollisuuksia vahvistaa. Niin, kyllä. Vaikka joku trauma. Mm. Niin siis on tieteellisesti tutkittu, todettu, että vaikka joku trauma, niin eihän se vaikuta kaikkiin. Joo, se ehkä lisää todennäköisyyttä, että on joku mikä ikinä, vaikka fyysinen sairaus, vaikka astma. Tiedetään, että jos on ollut traumaattisia tapahtumia, niin on isompi riski saada astma tai autoimmunisairaus tai mikä tahansa. Mutta ei se tarkoita, että kaikki saa, koska osahan sitten niinku kääntää sen traumaattisen tapahtuman tietoisesti tai tiedostamattaan niinku omaksi voimavaraksi. Ja sitten nehän niinku ehkä vaan vahvistuu siitä. Joo. Mutta oishan se. Kyllä mä uskon, että elämä tarjoaa kaikenlaisia mahdollisuuksia, niin siksi kyllä mä toivon, että kaikki saisi ihanan lempeän syntymän. Niin, kyllä. Joo. Mutta kyllä mä oon siis vaikka omaakin syntymääni niin tehnyt niitä mun harjoituksia ja kuvitellut sen, että mitä jos mä olisinkin syntynyt kotona, jos mun äiti olisi siinä niinku löytänyt vielä sen oman voimansa. Mm. Et melkein... Joo, kun te puhuitte siitä aikaisemmin, että miten niin kuin löytää vielä oman voimansa, niin mä suosittelen käymään läpi kaikki elämässä semmosia tilanteita, missä on joutunut ikään kuin uhriksi tai sellainen niin kuin autettavaksi. Joo. Vaikka just synnytys. Vaikka eihän se nyt, ei ihmiset varmaan koe sillä, että mä menen sinne autettavaksi, mutta niinhän se on. Mm. Että siksi sen sairaalaan mennään, että ajatellaan, että siellä on pienempi riski tai siellä. Niin, joo, kyllä. Mutta että käy ne tilanteet läpi ja että mitä jos olisi siinä hetkessä ollut omassa voimassaan. Mm. Niin sitten se tilanne olisi mennyt eri tavalla. Joo. Siis mä mietin vaikka omalla kohdallani myös niin kuin lapsuudessa tehty tosi paljon kaikkia toimenpiteitä. Mm. Niin kuin jotain nielurisoja ja korvien putkituksia ja... Joo. Kaiken näköistä. Joo. Toki niin siinä tilanteessa mun äidin, niin kuin, äidin oma voima on vaikuttanut ja se, että missä tilanteessa hän on. Mutta jos hän olisi tiennyt ja ymmärtänyt paremmin, niin eihän nyt olisi joutunut edes siihen tilanteeseen, missä pieni lapsi laittaa johonkin tämmöiseen ihmeelliseen
toimenpiteeseen. Hmm. Joo, toi on myös mielenkiintoista, missä menee se raja jotenkin, että milloin, mikä on se ikä, jolloin ihminen alkaa itse jotenkin niinku luovuttamaan sitä omaa voimaa pois ja milloin se on sitä vanhemman pelkoa. Että varmasti moni vanhempi ottaa ton tosi raskaasti sen niinku ajatuksen, että minä olen aiheuttanut lapselleni nyt vaikka tämän astman, tai minä olen aiheuttanut lapselleni korvatulehduksen. Sä itse asiassa puhuit joskus korvatulehduksesta. Joo, se oli kyllä. Pitäisikö sitä avata tästä? Joo, voidaan. Puhusit, joo. Siis mulla itsellänikin on ollut korvatulehduskierre, ja myös mun lapsilla. Mm. Niin, näillä vanhemmilla lapsilla, silloin ennen kuin mä olin löytänyt tätä omaa voimaani. Ja siis kyllä mä koen, että korvatulehdukset. Tästä on tehty tämmösiä meemeikin. Tästä voi nyt leikata sitten uuden tässä näin. Siis korvatulehdus perimmältä johtuu siitä, että ei, et vastustaa jollain tasolla niinku korvia ja kuulemista. Joo. Eli se vaan tarkoittaa sitä, että silloin niinku se energia sillä kehon alueella niinku laskee. Eli siellä on vähemmän tiedonvaihtoa, vähemmän aineenvaihduntaa. Jolloin tietenkin seurauksena on se, että se on niinku herkempi myös tulehduksille. Mm. Ei tässä on niinku, tää ei oo mitään semmoista. Mun mielestä tässä ei oo mitään ihmeellistä. Siis niin. Perusjuttu. Että jos sun laskee solujen välinen tiedonvaihto, aineenvaihdunta heikkenee, niin totta kai se on herkempi tulehduksille, oli se mikä alue tahansa. Eli keho jotenkin suojelee korvia kuulemasta? No keho suojelee tavallaan, että jos mä oon joskus kuultu jotain, mitä me ei haluta. Vaikka vanhempien riitelyä. Mm. Tai se voi myös olla, että siis, et meidän vanhemmat on kuullut jotain, mitä ei halua. Mutta kun lapsi heijastaa koko ajan sitä omaa olotilaa siihen vanhemman olemukseen. Mm. Mut mä uskoisin, että aika monessa pikkulapsiperheessä vanhemmat riitelee. Niin. Jonkin verran. Joo. Eikä se ole aina edes se, ei sen tarvitse olla mitään kovaa riitelyä. Kyllähän kaikki ymmärtää pienistäkin äänensävyistä, että onko se kaunista, puhuuko toinen sydämestään. Joo. Ja puhtaasti ja vilpittömästi. Joo. Vai onko siinä taustalla jotain. Joo. Eli ei sen tarvitse olla mitään semmoista, että mikä aiheuttaa vaikka lastensuojeluilmoituksen. Joo. Ne. Vaan ihan pientä. Tai sitten siellä lapselle kohdistuvaa vaikka, että ihan sekin, että hei, nyt on nukku huomenna aika. Ja pinna alkaa paloa. Nyt tiedätkö? Joo, komennetaan. Joo. Mä en muista enää, mitä mun piti kertoa tästä. Korvatulehduksesta. Niin. Mutta se, että niinku vanhempi voi itse, siis jos nyt huomaa, että lapsella on tämmöinen, niin alkaa pohtia niitä omia tuntemuksia liittyen kuulemiseen, siis sanoihin, mitä kuulee, mitä kaikkea nyt liittyy korviin ja kuulemiseen. Ja myös ehkä voi eläytyä siihen lapsen asemaan, miettiä, että mitä se lapsi on kuullut, millaisia asioita se on yhdistänyt korviin kuulemiseen. Ja niin, tulla tietoiseksi niistä tunteista, ajatuksista, mitä liittyy siihen koko asiaan, ja sitten lähteä kääntämään sitä kiitollisuudella. Eli se kiitollisuus, mä koen, että se vähentää sitä vastustusta. Ja se vastustus on just se, mikä heikentää sitä energiaa siihen tiettyyn alueeseen. Eli sit vaan kiitollisuutta. Niin. Että voi ottaa tuollaan sen kiitollisuudella sen viestin, että siellä on jotain, mitä ehkä pitää nähdä. Tai no just se. Että ei se, että tarvitsee tavallaan hiilaamista. Niin. Että ei se ole kenenkään syytä. Siis niin. Joo. Niin kauan kuin sä et tiedä jotain asiaa, enhän mäkään syytä itteni siitä, että mulla oli niin kuin mun isommat lapset on vaikkapa kärsinyt korvatulehduksista. Niin. Koska en mä silloin ollut tietoinen tästä. Niin. Sit jos mä olisin tavallista pahaa tavalla. Niin, sit jos mä olisin silloin kuitenkin naureskellut jollekin, joka olisi tästä halunnut
kertoa, mutta mä en olisi halunnut kuunnella. Sitten niin. Se voisi olla jo. Ei tosiaankaan, ei ole silloinkaan. Se on vasta, ei se ole ikinä ihmisen syytä. Mm. Eli sitten tulee joku päivä, tulee ehkä se hetki, kun ihminen niin. Haluaa. Tai on valmis. On valmis tähän. Niin, kyllä. Joo. Et siksi monesti myös kysytään siitä, että hei, voiko tätä tehdä, jos sitä ja tätä. Ja jos on niinku tosi niinku vaikka vakavia traumoja lapsuudessa, niin voinko mä tehdä tätä? Mm. Niin ei sitä, kukaan ei voi niinku sanoa toisen puolesta. Mm. Mm. Jokainen itse tietää, kun on siihen valmis. Ja... Niin, kyllä. Joo. Sun menetelmässä on just yksi osa sitä koko prosessia on se, että luodaan vähän niin kuin vanhoja tai lapsuusmuistoja ja sitten vanhuusmuistoja. Joo. Ja niin kuin omalla kohdallani niin kuin se oli se eka stoppi, missä mulla niin kuin, mulla pysähtyi se niin kuin siinä menetelmässä eteneminen. Koska mulle pelkästään se, niin kuin, että mä en pystynyt kuvittelemaan itselleni esimerkiksi semmoista niin kuin, ihanaa jotain energiaa mun ympärilläni silleen, että mä oon pieni lapsi. Mm. Ja tässä tullaan musta hyvin siihen, että kun Mannikin kysyi tai jotenkin niin kuin toisen esille, että onko se sitten niin kuin semmoista denialismia, että sä kiellät vaikka jonkun tapahtumaan sillä, että sä niin kuin luot jonkun uuden muiston tai uuden uskomuksen tai jotain, mutta mulle ainakin tuli siinä niinku entistä niinku selkeämmäksi tai niinku entistä niinku lähemmässä niinku just se todellisuus, mitä mä oon silloin elänyt, jotenkin, että sitä ei voinut, tai niinku, että mä näen, että ainakin mun kokemuksessa se, että mä oon pystynyt alkaa luomaan niitä positiivisia skenaarioita, niin se on vaatinut sitä, että mä oon todella niinku raasti kohdannut ne niinku pelot ja ne semmoset möröt, mitä siellä on. Mm-hmm. Et niinku, ja tää sopii hyvin myös kiitollisuuteen, että kun tekee jotain kiitollisuustreenejä, ja jos on tosi niinku huono olla, ja sä oot silleen, että olen kiitollinen elämästä, ja, niin jumalista, silloin se kyllä lävähtää päin kasvoja, että miten se ei ole se sun niinku todellisuus, ja se ei ole se sun mielentila, ja sit sä vasta joudukin kohtaamaan niinku ne möröt, ja sit sitä kautta jotenkin niinku pystyt luopumaan niistä. Niin, ainakin sä näet sen kontrastin siinä. Niin, koska se kontrasti on niin kova, ja varmasti se on myös mahdollista jotenkin vaan luoda. Mulla auttoi jotenkin se, mä tein sitä sun kuukautismeditaatio, ja se oli kans tosi haastava niin kuin kuvitella mielessään, että mulla olisi ollut jotenkin tosi ihana fiilis, ja jes, kuukautiset tulee. Mut sit mä menin niin kuin toiseen rooliin. Mä kuvittelin, niin kuin, että mä oon joku, tiedätkö, kun tällaisissa jenkkileffoissa siellä on aina semmoinen stereotyyppinen äitihahmo, joka on semmoinen, hei! Niin mä jotenkin niin kuin kuvittelin itseni, että mä oon niin kuin sellainen, että mä oon jossain tämmöisessä jenkkileffassa, missä mulla on semmoinen ihana täydellinen niin kuin lempeä äiti, joka on vaan tosi iloinen ja niin kuin semmoinen lämmin. Mut sitä kautta niin kuin jotenkin se oli se ensimmäinen askel, kuitenkin sit niinku, että pystyy edes jotenkin niinku kuvittelemaan. Ja sit sen jälkeen on, se on vähän niinku, siinä on käynyt semmonen niinku evoluutio, että sit niinku pikkuhiljaa sitä on pystynyt niinku myös sisällyttämään niihin omiin. Joo, niinku, että niin. Että on mun elämä tässä, ton äidin niinku tilalla on, että se onkin mun äiti. Ja niinku, mut se on haastavaa. Joo, se on haastavaa ja se vaatii töitä. Niin. Mut se on just se, että siis aika ei ole olemassa missään muualla kuin meidän aivoverkoissa. Joo. Mm. Joo. Et eihän sitä menneisyyttä ei vaan kerta kaikkiaan ole olemassa nyt muualla. Nee. Joo. Kun vaan siinä, että millaisia yhteyksiä meillä on. Niin, totta. Ja ei me olla niinku kellekään velkaa niitä, että me kannettaisiin just niin. Niitä. Kun ei sitä, ei myöskään se todellisuus ikinä ole. Niinku. Todellinen. Me kannetaan sitä menneisyyttä, vaan meidän aivoverkoissa niin. Muualla. Niin mitä väliä sillä on sitten? Niin. Siis on jännä, kun me joskus Mannin kanssa keksittiin semmoinen joku tarina. Muistaaksä, kun mä aloin sepittää siis jotain? Siis on patologista valehtelua. Siis mä leikin semmoista patologista valehtelua. Se lähti siitä, että niinku,
mä aloin selittää jostain kuvasta, missä oli uutisankkurit, silleen, että joo, noin mun joo, vanhemmat. Joo, ja mut sitä. Siis mehän ollaan kaikki, niin kun, siis noin, kun on ollut Linnan juhlat, niin meillä on ollut siis meidän luona sit aina after partyt, ja siellä on kaikki niin kun, vaikuttajia ollut, ja heidän lapsiaan, ja sitten tosiaan kaikki lapsuuden kesät oltiin tuolla Miamissa, ja uitiin delfiinien kanssa. Joo, delfiinien kanssa uitiin. Siis meillähän on siis semmoinen linna tuolla Espanjassa, ja sitten kun mä vaan, se vaan niin meni silleen eskaloitu, mä vaan selitin sellainen niin jotenkin vaan, että mitä mun lapsuus on ollut niin jotenkin upeaa, ja siinä on ollut kaikkia niin kuin tällaisia suuria niin kuin asioita, mitä tapahtuu tosi etuoikeutettujen ihmisten maailmassa, ja sitten niin kuin nytkin, kun mä selitän siitä, se tuntuu tosi hyvältä, ja mulla vieläkin niin välillä tulee sellaisia välähdyksiä siitä, kun mä oon... Se delfiinirassustus. Siis se, kun mä oon ratsastanut delfiineillä. Aivan, niin saa uskoa niitä. Joo. Siis, joo. Se just se identiteetti on niin todellinen, että se todella vaikuttaa joo. siihen fyysiseen. Joo. Siis tosi mielenkiintoinen on mun mielestä toi... Siis ihmiset, joilla on niinku tällaisia monia persoonia. Mikä se joo, on? Joo, siis multa niin jakautunut persoonalla tai siis... Niinku... Niin, mikä? Sillä on joku nimikin. No mut kuitenkin. Niin. Mut siis ihan... Niitä on Suomessakin niitä tapauksia, missä vaikka yhä naisella on niinku useampi... persoona. Joo. Ja sitten kun sillä on joku tietty persoona, niin sen näkö paranee, vaikka se niissä muissa persoonaissa joo. on silmälasit. Joo. Ja sitten kun se onkin se tyylin pikkutyttö, niin se ei tarvitse laseja. Mm. Niin. Ja niitä on paljon, siis on semmosia kanssa, jollain saattaa olla, oliko jopa joku, että jollain on diabetes, jollain tiettynä persoonana. Toi on tosi mielenkiintoista. Ja seksuaalinen suuntautuminen myös. Joo, ja allergiat voi olla eri. Joo. Tai jos sulla on eri persoona. Et meidän aivot on ihmeelliset, ne luo sen todellisuuden. Niin. Joo. Eli jatka vaan sitä delfiinihommaa. Joo. Mut tuli just mieleen silleen, että onko oikeasti semmoisia, jotka on patologisia valehtelijoita, niin ne kyllä varmaan niinku uskoo. Kyllä, joo, siis siitä toi meidän larppaaminen lähtikin, että me niinku puhuttiin tyyliin, tiedätkö silleen, että patologisista valehtelijoista, silleen, että mitä sä itse alat niinku uskoa niihin Suomiin joo. tavallaan valheisiin, jos nyt olisi niin. vaikka jotain rikosjuttuja tai jotain. Joo. Niin, joo. Mutta ei se meidän tavallaan todellisuus ja niin. menneisyys ole sen kummempaa niin. kuin... patologista valehtelua. Niin, joo. Ja se tulevaisuus, siis se tulevaisuuslarppaaminen tai se mielikuva, tulevaisuusmuistojen luominen, niin sekin oli niinku, se on ollut ehkä jotenkin eniten semmoinen niinku mind-blowing juttu. Yeah. Että kun mä visualisoin itselleni semmoisen niinku unelmavanhuuden, ja mä näin jotenkin, että mä oon niin hyvinvoiva ja mä asun jossain talossa, mikä on ihan niin kuin, tiedätkö, joku huvikumpu ja siellä on paljon lapsia ja se on tiedätkö, täynnä kaikkia. Siellä on, Anni-täti. Siellä on liukumäkiä ja pomppulinnoja ja kaikkea ja siis se on vaan semmoinen paikka, minne kaikki haluaa tulla ja niin kuin, tulla yöksi ja olla siellä. Ja mä oon ihan silleen niin kuin, jotenkin, niin kuin, että mä oon niin paljon, niin kuin, mä oon ihmisten ympäröimänä ja siellä on niin paljon naurua ja leikkiä ja kaikkea. Ja... se oli jännä, koska mä en ole koskaan niinku, en mä koskaan ajatellut, että mun vanhuus tulisi olemaan sellaista. Mm-hmm. Tai jotenkin niinku, että se, mitä ajattelee ja tuntee vanhuudesta, niin se on sitä tosi paljon, mitä vaikka mediasta lukee, että vanhainkodeissa niin, on laiminlyöty ja yksinäinen ja sairas. Vanhukset ovat sairaita ja yksinäisiä joo, ja masentuneita. Ja... Niin. Niin se, että mä luin semmoisen tulevaisuusmuiston, niin tuli siis tuntui niinku, tiiäks, 1000 kiloa taakkaa, niinku, josta mä en ollut tietoinen. En mä ollut koskaan niinku, ollut tietoinen siitä, että mä pelkään niin paljon vanhuutta, että mulla on niin kauheat semmoset kauhuusskenaariot. Ennen kuin mä luin sen niinku, ihanan muisto, oli vaan se, että wow, vitsi, mä en malta odottaa, että mä oon niinku, vanhus. Joo. Siis mä en ole tota ajatellutkaan. Kyllähän mä kerron siitä, että just miten vaikka ne kuvat, mitä me nähdään leffoissa, niinku, vaikuttaa synnytykseen. Joo. Että siksihän monet pelkää synnytyksiä, kun ne on nähnyt koko elämänsä niitä kauheita. Kauheita juttuja. Mutta just se, että mitä noi uutiset, mitä me tänään luetaan vanhuksista, niin mitä ne... niin. luo sitä meidän vanhuutta, jos me halutaan siihen lähteä. Mutta onneksi me tehdään näin. Niinpä. Ja sitten toisaalta, mikä siinä on se niinku balanssi. Että totta kai meidän niinku, on varmaan hyvä puhua oikeista asioista, mitä tapahtuu, eikä elää semmoisessa, että ei, en katso niin, tuota, en kuuntele, koska siitä, siitä tulee jotenkin nyt minun tulevaisuusfantasiani murskautuu, jos niinku katon vaikka sitä, että
tuossa vanhainkodissa vaikka vanhuksia laiminlyödään, totta kai jotenkin niinku, epäkohtiin on niinku musta tärkeä puuttua, mm-hmm. mutta sitten just se, että et pystyisi erottamaan itteensä siitä, mm-hmm. että ei anna sen niinku määritellä just sitä omaa, mm-hmm. tai ei lähde siihen tarinaan jotenkin mm-hmm. mukaan. Niin. Vai mitä sä oot mieltä? Joo, joo. Ja sit on ihan hyvä tosiaan tiedostaa se, että tossa se hyvän historiakirja, siinä on hyvin niinku näytetty se, että miten tavallaan se, aina kun on uutisia, niin ne on niinku uutisia siksi, että ne on poikkeus jostain. Niin! Niinpä! Ja sit niistä tulee niinku se normaali, koska ne on ne, mitkä näkyy joo. siellä mediassa. Siis totta. Mut et meillä on joka päivä niinku näin paljon niin. hyvää, sit niin. sattuu jotain, ja tietenkin niin. se mikä sattuu on jotain huonoa, ja sit se on se mikä uutisoidaan. Niin, siis, niin ja sit se luo sitä niinku, siis, joo. Niin. Totta, joo. siis en mä oon nähnyt mitään uutista siitä, esimerkiksi mun isoäiti on vanhainkodissa, ja silloin aivan ihanat hoitajat siellä, ja mm-hmm. se on vielä kaupungin tämmönen hoitopaikka, yeah. et ei oo mikään niinku rikkaiden luksusmesta tai mitään niin. tällaista. Ja mä tiedän, että siellä on tosi kiva henkilökunta, koska mä olin itse siellä joskus 2 yötä okay. vieraana. Joo. Niin kuin hänen, joo, hänen, joo, hänen luona yökylässä. Ja mä näin sen, mitä siellä tapahtuu. Niin kuin, ja siis se oli aivan ihana, niin kuin, että he niin kuin otti huomioon mun isoäidin tarpeen. Esimerkiksi joo. hän on semmoinen niin kuin tai iltakukku ja, niin kuin mä, ja kaikki meidän perheessä on semmoisia. Niin kuin, että ei. Onko vai onko se vain tarina? No niin, se on, no, se on meidän tarina, mutta he ottivat meidän tarinan huomioon. Ja mun isoäiti ei laitettu niin kuin nukkumaan kello 8 niin kuin kaikki muut. Että hän sai siellä hoitajien kanssa niin kuin rupatella keittiössä. Ja niin kuin, mutta ei siitä ollut mitään uutista missään. Niin, ylläri. Yleisemmin niin. uutiset ylipäätänsä on niin kuin negatiivisia. Tai sille, niin. koska se jotenkin niin kuin niin ajatellaan jotenkin ehkä stimuloivan ihmisen kiinnostus jotenkin. Tai en mä tiedä. Niin. Ja miettii niin kuin tavallaan niin. mitä, tai lähinnä se, niin kuin, se pelko uutisointi, mitä nyt teki on. Niin. Niin tavallaan ihan jotenkin, niin, ymmärrän, miksi ihmiset on niin peloissaan, koska se on koko ajan niin kuin jotenkin, niin. että sä välttisesti tajua, miten paljon siinä media siis ollaanko me addiktoiduttu, niin. addiktoiduttu pelkoon? Joo. Niin. Ollaanko? Kyllä varmaan. Joo. Kyllä mä sanoisin, suurin osa ihmisistä on. Joo. Ja se lähtee jo niin kuin ihan siis tarinoista, leffoista. Mä, joo, en mä tiedä liittyykö tämä mitenkään aiheeseen, mutta lapset jossain vaiheessa jonkun ikäisinä, niin tulee ihan sanoa, äiti, kerro kauhutarinaa. No silloin, kun lapseni sinä synnyit, me lähdimme sairaalaan. Silleen, remember this. Lääkäri se taatti kiinnitä esille. Ei, joo. Mutta sellaisia lasten kauhutarinoita, niin sit mä, joo, sit mä mielenkiinnosta vaan luin, että miksi niin kun lapset tykkää niistä ja miksi niitä on yleensäkin kerrottu lapsille. Niin jotenkin siinä oli selitetty, että se on niin kuin tämmönen rokote, että kun vähän niin kuin oppii niin kuin kokee sitä pelkoa siinä, niin sitten todellisessa tilanteessa niin kuin ei ehkä pelkää sitten niin paljon. Niin, mutta toisaalta mä luulen, että se menee vähän niin enemmänkin, että kun et monilla se menee just niin, että tavallaan aina haluaa vähän lisää sitä pelkoa. Ja sitten se on vähän niin kuin tiedostamatonta. Että sitten kun sitä ei ole hetken kokenut, niin sitten on sellainen, pitääpäs katsoa muuten mitä uutisia. Joo. Niin, eikö sä haluat sitä jotain adrenaliinia? En mä tiedä, onko se adrenaliinia, mutta siis jotain sille, että sä niinku tavallaan koukutut siihen. Joo. Eikä se ole vaan niinku se pelko, vaan just myös se niinku ärtymys ja stressi. Kaikki, mikä vaan saa niinku sen reaktio aikaiseksi. Täällä on tosi kuuma muuten. Niin. Kavataanko tota? Joo, vähän. Joo. Oh, ihanaa. Aivan ihanaa. Mut se olisi musta tosi hyvä kans vinkki ihmisille, että ottaa semmosen paaston, media ja uutispaaston. Joo. Ja sit vaan tuntee sen epämukavuuden, kun on sillä lailla. Sit tulee tosi levoton olo. Pakko saada joku. Joku nyt. Se dopamiinipaasto, mikä se on. Niin. Tai ainakin niin media uutispaasto ehkä.
Joo, ja siis, joo, musta tuntuu kans, että mä oon huomannut, että kyllä mä oon niinku addiktoitunut stressiin. Mm. Että esimerkiksi muistan viime joulukuussa, kun meillä loppui koulu. Mä olin tottunut siihen, että koko ajan, että varsinkin siihen ennen joulua kaikki deadlineit, tiiäks, kaikki esseet ja kaikki. Ja sitten kun mä olin saanut sen viimeisen palautettua, niin sitten mä oon vaan silleen, mulla on se niinku sama niinku se stressitila päällä, mutta sitten ei oo mitään. Ja sitten on vähän semmoinen, niinku, että no mitä mä nyt sitten... Silleen, niinku, miksi mä nyt elän? Mistä mä nyt voisin stressata ja mitä mä nyt teen jotenkin? Mm. Että on jännä. Tuli muuten tosta mieleen just tosta uutisoinnista ja miten se vaikuttaa meidän pelkoihin. Just ne kauhutarinat. Yeah. Kun oli tos joskus, olisiko sit vajaa vuosi, kun oli tosi iso somejuttu tuli tästä, kun Lontoossa tai yksi nainen oli kävellyt puistossa. Yeah. Niin kun, tai puiston läpi siis kävellyt kotiin jostain kaverin luota tai baarista tai jostain. Ja sitten hänet oltiin niin kun tapettu. Yeah. Ja sit tosi monet ihmiset niin kun jako tätä, niin kuin, tai naiset niin kuin puhuu just siitä pelosta, mikä heillä on. Että aina saa pelätä ja jotenkin, että miehet ei voi siihen samaistua. Mm. Ja mä oon niin kuin, mä olisin muutama vuosi sitten kans tietyllä tavalla lähtenyt tähän samaan juttuun mukaan. Mut sit kun itse asiassa sun kurssin myötä muun muassa on niin kuin alkanut kriittisemmin katsoa just sitä, että minkälaista informaatiota niin kuin itteensä syöttää ja miten se kaikki vaikuttaa niihin omiin ajatuksiin. Ja kun mä aloin itse tarkastella sitä, että mistä mun pelko johtuu, että minkä takia mä alan vaikka jossain pimeällä kujalla pelkäämään, että sieltä tulee joku murhaaja, niin johtuuko se mun omista kokemuksista, että mitä mä oon oikeasti kohdannut vaaroja mun elämässä, vai johtuuko se jostain muusta? Mä en niin kun, henkilökohtaisesti tunnista mitään semmoista tapahtumaa mun elämästä, että mä olisin jossain pimeällä kujalla ollut ja sieltä olisi tullut joku niin kun, raiskaaja tai joku hämärätyyppi niin kun, ahdistelemaan mua. Että totta kai niin kun, kaikenlaisia tilanteita on elämässä ollut ja niin kun, ihmiset tulee juttelemaan ja se ei tunnu välttämättä hyvältä, mutta niin mut mä tajusin, että mun kohdalla ainakin se järjetön pelko, mikä liittyy siihen, että mä pelkään joutuvani väkivallan kohteeksi, johtuu kaikista sarjoista, mitä mä oon kattonut. Niin. Ja sehän niinku todella tyypillinen jonkun CSI Miami-sarjan juoni tai tällaisten niinku rikossarjan juoni on se, että on nuori nainen, joka kävelee jossain ja sit joku murhaaja tulee ja tyyliin kidnappaa sen tai tekee jotain pahaa. Et onko se niinku, onko se meidän pelko ihan oikeasti? Onko se oikeasti? Johtuuko se siitä, että meillä on tapahtunut jotain, mikä on jollain tavalla niinku opettanut meitä varomaan ja pelkäämään? Ja et johtuuko se siitä, että se uhka on todellinen? Vai johtuuko se siitä, että me ollaan niinku, meidät on ohjelmoitu jollain tavalla niiden tarinoiden kautta pelkäämään? Niin. Niinpä. Ja mitä tapahtuisi, jos miehille kerrottaisi tällaisia niin kuin sama, niin, olisi, niin kuin, niin. Samoissa määrin tällaisia tarinoita, vaikka että joku, niin. joku tulee tekemään pahaa. Ja se on aina tämmöisessä yllättävässä tilanteessa jotenkin. Ja se on aina just joku, että sä lähet jostain baarista tai sä lähet kävelee yksin jonnekin. Niin, me luodaan niitä meidän omia. Niin, ja totta kai sitä tapahtuu myös. Mutta... niin kuin, että se, että on, niin kuin mulla on aivan järkyttävä pelko ollut. Ja on vieläkin siis silleen, varsinkin pimeän pelko ja tommoset, niin, niin kyllä mä näen, että se tulee niistä tarinoista. Ja, niin. Ja sitten tää on tosi vaarallinen keskustelun avaus, mutta vähän myös mä koen, että se, mitä ihminen itse kokee, niin jollain tapaa myös vaikuttaa siihen. Eli jos kokee sisällään tiedostamattaan sitä pelkoa, niin se voi niinku johtaa siihen, että ehkä tekee sellaisia valintoja, jolloin tulee alttiimmaksi, että se asia jopa tapahtuu. Niin, kyllä. Ja sit kans niinku ihan siis tavallaan sanotaan, että niinku sattuu onnettomuuksia. Tää ei nyt liity tähän kujalakävelyyn, mutta mä koen, että myös onnettomuudet sattuu useimmiten silloin, kun ei ole ihan täysin läsnä siinä
siinä omassa niin kuin potentiaalissaan. Mm. Vaan enemmän just siinä tarinassa ja roolissa tai mieli on jotenkin, ei ole niin kuin ihan tiedätkö, linjassa itsensä kanssa. Joo. Joo. Mä muistan, sä puhuit tosta joskus ja sen jälkeen mä aina, jos mä meen pyörällä tai skootterilla, niin mä en enää kuuntele musaa. Joo. Vaikka se on tosi houkuttelevaa. Niinpä. Ja siis mä mietin sitäkin, että mehän aina halutaan, että joku asia tulee pelastaa meitä. Ja ajatellaan vaikka nyt, että turvavyöt. Mm. Ajatellaan, että ne pelastaa hirveästi ihmisiä. Mutta toisaalta, eikö se olisi niinku parempi, että me kasvettaisiin siihen, että me aina mentäisiin niin vastuullisesti. Mikä sana? Mutta että me oltaisiin aina niin, niin, kun, niin varmoja siitä omasta toiminnasta, että ei olisi mitään mahdollisuutta ajaa kolaria. Tai polku pyörä tai niinku kypärä vaikkapa. Että jos me oikeasti oltaisiin aina läsnä ja oikeasti kuunneltaisiin sitä meidän sisintä, niin eihän me silloin ikin ajettaisi niin huolimattomasti, että sattuisi niitä onnettomuuksia, mistä tarvitsee kypärää. Koska se on tavallaan, ne turvavälineet on tehty sitä varten, että no, et jollain nyt on varaa möhliä, tai jollain on varaa niinku olla iiläsnä. Joo, joo. Että sit mä aloin miettiä just kaikkia semmosia asioita meidän arjessa, joiden tarkoitus on niinku tuoda sitä turvallisuutta. Joo. Niin heikentääkö ne kuitenkin jollain tapaa meitä? Koska ne mahdollistaa silloin sen, että me voidaan vähän niinku niin tällöin. Joo, joo. Niin, totta. Miksi? Eikö meidän pitäisi joka hetki olla läsnä? Joka hetki kulkee niinku eikä vaan niinku sen pelon myötä, että tälläkin hetkellä mä voin kaatua ja vaan niin. Ei olisi joka hetki täysin vastuussa siitä omasta tekemisestä ja olemisesta. Niin, kyllä. Joo, tämä on mielenkiintoinen näkökulma. Tai siis sillä, että tavallaan makes sense. Niin joo. Tää tuli mieleen, kun pari päivää sitten pyöräilin tosiaan, että ehkä. Mä en nimittäin ole käyttänyt ilman nyt viikon. Ilman käsiä. Ilman jalkoja. Kännykkä kädessä, joo. Joku peili vielä siitä. Joo, vitsit, ollut tosi mielenkiintoinen keskustelu ja mä luulen, että koska mua ainakin kiinnostaa, että millainen sun niinku arki on silleen, että sä tiedostat kaikki nämä asiat, niin varmasti myös muita saattaa kiinnostaa se, että miten sä niinku sun omassa elämässä, omassa arjessa niinku elät näitä sun oivalluksia ja oppeja. Joo, no tässä nyt, koska siis mä en ole mitenkään täydellinen tässä. Yksi juttu, mähän kerroin siis siitä, että mikä on vaikka syövän. Niin kuin mitkä on ne tiedostamattomat ajatukset ja tunteet syövän taustalla. Kerroin pari viikkoa, kuukautta sitten ehkä storissa. Sitten että mun pitää niinku kirjoittaa tää ylös. Ja sit siinä on vähän semmoinen, että siitä varmaan ihmiset luulee, että mä olisin täysin immuuni. Että kun mä tiedän tän. Mutta ei se niin mene. Mä elän ihan yhtä lailla tätä elämää. Mutta se mikä on se mun salaisuus on niin se niinku ääretön rakkaus ja lempeys itseä kohtaan, koska siis enhän mä pystyis niinku tekemään tätä työtä tietäen tämän kaiken. Ja silti niin, mä tiedän, että niinku, mun arki voi olla ihan yhtä lailla sitä, että mä olen niinku, niin vaan se niinku ääretön lempeys itseä kohtaan. Joo. Onko sulla jotain rutiinia? Jotain semmoista, mitä sä teet joka päivä? On. Kyllä mä niinku aamulla, kun herään, niin oon tosi läsnä siinä ja hengityksessä. Ja just kiitän ja näen, miten päivä tulee olemaan ihana. Ja kyllä mä pyrin niinku aina, kun teen ruokaa. Teen paljon ruokaa koko ajan, ja aamupalaa ja päivällistä ja iltapalaa ja välipalaa ja välipalaa. Ja aina kun teen sitä, niin pyrin just ajattelemaan, että mitä kaikkea hyvää mä sinne laitan mulle ja mun perheelle ja lapsille. Ja niin, no hengitysharjoitukset. Ja se, että melkein niinku ihan semmosina tyhjinäkin hetkinä. Niin just on läsnä siinä
hengityksestä ja sitten illalla, kun menen nukkumaan, niin taas ne samat hengistä. Joo, hengittelyn kautta. Joo. Vasna. Ja se kiitollisuus. Aina ihan missä tahansa tilanteessa, niin mä pyrin niin kuin virittäytyä siihen kiitollisuuden tilaan. Just se, minkä koin siinä synnytyksessä. Joo. Ja semmoinen niin kuin ykseys. Ja kun kävelen kadulla, niin kun näen ihmisiä, niin vaan niin kuin ajattelen, että se on minä siinä taas. Et ei mitään semmoista, että en mä vois sanoa, että kello 6.30 mä meditoin joka päivä. Niin, joo. Tai ei ole mitään semmoista rutiinia, mutta se on niinku koko ajan siinä mun, niin, mun tekemisessä. Joo. Ja elämässä sellainen. Et muistaa jotenkin niinku ihan niissä arkisissa tapahtumissa, niin sisällyttää sitä kiitollisuutta ja läsnäoloa. Joo. Joo. Ja vessassa käyminen, se on mun lempari. Kerro, mitä tapahtuu, kun sä käyt vessassa. No se on kyllä aina. Siis meidän perhe on aina sillai... Meidän lapsi jopa nolottaa, mä en tiedä miksi, mutta jos... Mä käyn veskissä aina ilman valoja. Se on joo, ilman mulle... valoja. Joo, joo. Se on mulle sehän pyhä hetki. Joo. Okay. Koska... Joo, että se on se, missä niin kuin mä oikeasti tunnen joka päivä sen pyhyyden. Pyhyyden monta kertaa päivässä. Mutta mä käyn aina veskis ilman valoja ja aina siinä niin kuin tunnen tosi syvää kiitollisuutta aina, kun käyn veskissä. Oho. Että se on, niin kuin, se on aika monta kertaa päivässä kyllä. Ja sit just, että ei saa niin kuin puhelinta, en ota veskiä. Ne. Joo. Sä oot siinäkin ihan läsnä. Okei, onpas erikoinen. Joo. Ja siis jotenkin... Ihana ajatus jotenkin. Joo, ja sitten joo. Kyllä mä sitä oon niin kuin lapsillekin opettanut. Että pienimmän kanssa kuitenkin pitää aina niin kuin mennä useimmiten hänen kanssaan veskiin. Niin me otetaan käsistä kiinni ja mä laitan silmät kiinni. Ja sitten mä sanoin, että ihana, että annetaan se kakka kukille. Aivan ihana! Oi. Ja siis joo. Nyt varmaan joku ajattelee, että onpas outoa! Mut hei, miksi ei? Eikö se sillä, että kun ihmiset kuitenkin, tai niinku ylipäätään kokee niinku suoliston toiminnoista hirveät häpeää ja kaikkea, niin ajatteliko sä, että se niinku auttaa tavallaan siihen myös auttaa, sille, että se on niinku, että sä tavallaan viestit, että sun keholla, että se on ihan luonnollinen tapahtuma. Joo. Ja että se on niinku hyvät kroppa toimii. Ja... Mulla ei ole enää vuosi ollut niinku mitään suoliston tai vatsaan liittyviä haasteita, mutta mulla oli lapsena tosi paha. Mä en uskaltanut käydä vaikkapa missään vessassa mut kuin kotona. Että mä saatoin pidätellä tosi paljon ja siitä tietty seurasi kaikkea ja umpisuolitulehdus ja kaikkea. Joo. Vatsakipuja ja tosi paljon niin kuin vatsaan liittyviä haasteita just suolistoon ja näin, niin sit mä oon niin kuin pyrkinyt korjaamaan sitä. Ja sitten lapsilla on niin kuin ihan täysin eri kokemus nyt kuin mulla. Ihan ajatella, että tällaista niin kuin ihan normaali asia jossakin voi tehdä silleen pyhiä ja tavallaan niin kuin kokea kiitollisuutta ja silleen niin. Tuoda sen läsnäolon siihen hetkeen jotenkin tosi... Tavallaan sepä ajatus. Joo, ja se on semmoinen juttu, mitä tekee niin monta kertaa päivässä. Se on semmoinen niin olennainen osa elämää, että jos se olisi ainoa asia, mitä sä teet. Niin. Se olisi niin, jo tosi, se on tosi paljon, kyllä. Ja sitten kun se on semmoinen asia, missä suurimmalla osalla ihmisistä varmasti liittyy jonkinlaista semmoista epämukavuuden tunnetta ja häpeää. Ja sellaista jotenkin, sen haluaa jollain tavalla torjua ja sen haluaa mahdollisimman nopeasti jotenkin pois alta. Mä oon ainakin, siis mä oon tiiäks, maailman nopein pissaaja ja kakkaaja. Tiiäks silleen, että kun mä menen jonnekin... Kuka ei huomaa mitään. Ei, mut siis, no kun mä en mä tiedä siis niinku minkä takia, mut siis aina jos mä menen jonnekin niinku julkiseen vessaan ja sit siinä kun jono, niin sitten ihmiset on silleen, että wow, olitpa se nopein. Mä vaan silleen prrm, out. Nyt silleen ottaa joku kynttilän mukaan ja on siellä silleen... Hirveen jono siis. Ei mullakaan, että tätä menee siinä pitkään. Kokemus on syvä. Joo. Ihana ajatus, että voi sisällyttää tohonkin asiaan kiitollisuutta. Ja, niin, kyllä. Ja jotenkin niinku... Ja varmaan just syömiseenkin voisi sen niinku yhdistää, kun sekin on sellainen, että usein tuleva kiire sillä tavalla. Ja sitten jotenkin, että ei niinku jotenkin arvosta sitä hetkeä. Ja, niinpä. Ja niin. Mä just luin jostain kirjasta, onko se kuin Kodin noita niin, tyylin kirja. Ja siinä puhuttiin just siitä, että
että niinku ruokaa laittaessa pitäisi aina niinku jotenkin niinku olla hyvällä tuulella. Ja niinku just, että et kaikki se, mitä sä tunnet, niin se menee siihen ruokaan ja sitä kautta niihin kehoihin, joita sä ruokit. Ja jotenkin ihana ajatus, että sä voit... Niinku, tuli mieleen muuten, kun maattiin Manni huonetta, Manni maalasi huonettaan. Niin sä olit se, sä olit niinku ne kolme ekaa seinää, sä olit vaan silleen... Ja sit mä olin silleen niinku, että et puhu kauniisti niillä sun seinille. Ja sit Manni oli silleen, että niinpä. Ja sit se alkoi maalaamaan, että mä lataan tänne kiitollisuutta, mä lataan tänne rakkautta. Mä itkin, siis Manni itki, kun se maalasi sen seiniä. Niin, se oli niin fiiliksissä. Ajattele, et sen saman asian. Joo. Siis se on ihan just, että niin mitä. Niin eri tapaa sain. Niin. Ja se oikeasti musta tuntuu, että Mannin seiniin on ladattu magiaa. Niin, kyllä ne on ladattu. Niin, ne on ihan rakkautta. Mä en ladannut mun seiniin. Ei mulla ollut mikään... Täällä. Niin, mä olin silleen ihan ok yes fiiliksissä, mutta niin kuin Mannin seini on ladattu niin kuin semmoista ihan next level niin kuin lovea. Joo. Mutta, niin... Siis vitsi, sun kanssa voisi keskustella niinku, siis maailman loppuun asti. Ja mä toivon, jos mä joskus joudun autiolle saarelle, että se on Marian kanssa. Koska niinku, sitä juteltavaa riittäisi. Mut tota, me myös selvittäisi niin. Hengissä, kun mä saan metsästä. No niin! Niinpä. Todellakin. Mutta tota, voitais... Totuttuun tapaan nostaa sulle joku orakkelikortti. Aha, jos tota kutsuu. Asia. Tää on siis ihan jäätyttävä kasa näitä. Mulla on näitä kerääntynyt. Sä saat ite valita, että jos sua kutsuu joku pakka. Täällä on spirit animals, miracles now. Mä oon spirit animal. Okei. Okay. Tää on uusin pakka. Yes, kamppailu noitten riistaeläinten tunnistamisten kanssa. Aha. No niin, eli täällä näytetään kameralle. Missä se kamera on tuolla? Spirit animal pakka. Tää on mun uusin pakka. Tää on musta niin kaunis. Ja tota... Oho, onks nää nyt vähän jotenkin... Joo, ollut tosi jännä huomata. Siis mä oon tosi hyvin niin kun kasvien kanssa tuun toimeen. Joo. Opin kasvit tosi nopeasti. Tien jo tosi paljon kasveja. Mut nyt joutunut näitä eläimiä oppii tunnistaa, niin tosi paljon vaikeampi. Oikeasti, joo. Okay. Joo, siis vesilinnut. Ne tuntuu ihan hebrealta. Joo. Joo. Mut kyllä ne menee tässä. Katsotaan, mitä eläimillä on sulle sanottavaa. Sä voit ottaa yhden tai useamman. Tää ja sitten. Nää on nyt mun voimaeläinparit. No on sun voimaeläinparit. Oi joo, totta! Oi. Oho! Totta. Oho! Okay. Mehiläinen! Siis täältä tuli mehiläinen. Ja jännä. Antilooppi. Eli tollanen vähän niinku kauris eläin se varmasti on. Numero 2 ja 7 sieltä. Tää lukee antiloopin henki kertoo sulle, että life is speeding up. Elämä kiihtyy. Joo. Ja sitten tää mehiläinen haluaa sanoa sun, että sweet results await, eli niinku makeat tulokset odottavat sinua. Siis mullahan on mehiläisiä. Joo. Mä luin, että sä oot nyt opiskellut sitä mehiläisten pitämistä myös. Joo. Hauskaa. Mitä fiiliksiä sul itselläs, koska sulla oli niin vahva niin, reaktio. Eikö tule että... just silleen? Just pohtinut sitä, että niinku... No, onhan tää joku kauriseläin, tää antilooppikin. Se on just se jo. Joo. Niin on niinku tuntenut yhteyttä tän kaltaisiin eläimiin. Ja sit mä aina sanon, että tota... Musta tuntuu, että elämä kiihtyy jotenkin, tää rytmi kiihtyy koko ajan, niin kyllä tää tuntuu. Joo. Oliko siinä vihkoissa jotain? Katsotaan, mitä siellä sanotaan. Ja sitten tää mehiläisjuttu, niin
kyllä mulla on semmonen tosi syvä yhteys myös mehiläisiin. Joo. Mä voin lukea täältä. Tää on enkuks, mut. The bee spirit's message is that sweet rewards are on their way if you are willing to get your ego out the way and immerse yourself in the connected energy of all things. Bee spirit knows not to let a sense of being a separate self get in the way of a good thing. Spirit is always producing honey. Miracles and magic are everywhere. When you connect with the great hive, mitä on great hive? Hive on se mehiläispesä. Eikö niin? Joo. Great hive. You are vibrating and buzzing in exquisite harmony with all. Bee spirit asks that your focus be on connectivity. Your body, heart, soul and psyche experience total interconnectedness and a true integration when you self-forget. When you remember that you are a part of a greater unified consciousness, wow! Moving from separation into connection, from self-centered limitation to spirit-centered infinite possibility and potential, you become busy as a bee, enjoying the gifts of bee spirit. Fully in alignment with your highest expression of yourself, your heart opens and creativity rushes through you seemingly without effort as you experience that nothing feels like work. Industriousness is driven by enthusiasm and inner motivation, and time seems to fly by quickly as the hive supports you in the making of honey. Ihana. Do you feel the presence of your helpers in the hidden realms, adding their energy to your creations? Joo. Tästä jatkuu vielä. Luoisinko tämän loppuun? Mä luulen, että mä sain tästä. Tämä oli aika hyvä. Siis toi oli niinku tosi paljon sitä, mitä puhuttiin tänään. Just sitä ykseyttä ja yhteyttä siihen niin kuin kaikkeen ympärillä olevaan ja sydämeen ja sieluun. Ja se tarinan egon. Ja sit just, miten aina tuleekin näin jotenkin? On se niin. Ja sitten niin tuli tosta mieleen, kun on se mehiläispesä ja niin kuin, et jollain tavalla se on metafora just sille kaikelle, niin, mitä säkin niin kuin teet ja työstät sun elämässä tätä niin kuin mielen arkkitehtuuria. Että niin kuin, et just se, että et varmaan aivan täydellistä, että sulla on niitä mehiläisiä, että sä pystyt sitä kautta kans niin kuin jollain tavalla niin kuin, muistuttamaan itseäsi siitä kaikesta. Niin. Että miten kaikki jotenkin niin kuin, tietyllä tavalla kaikki on osa kokonaisuutta ja miten jokainen pikkuinen osa ja tehtävä siellä on niin kuin, ihan niin kuin tosi tärkeetä. Niin. Joo. Mitä antiloopista sanotaan? Joo, tämä muakin kans kiinnostaa. Joo, Life se oli kakkonen. Life is speeding up. When antelope spirit rushes into your life, you are being reminded of the quickening of your personal evolution as a powerful co-creator. You are being told unequivocally. En tiedä. Something that it's time to get moving. Ehkä. Joo. That it's time to get moving. Set your intentions and take action. Time to get moving! Toward making your dreams real. There is an intensity you can feel, and it is important to take advantage of this energy right now. Mm. If you have a plan for your career or financial abundance, now is the time to step it up. If you're asking about a relationship, make that first move. Just know that the intentions you set in motion are coming together now at warp speed. Yeah. Stay alert and keep up. Things are getting interesting when antelope spirit calls you to move quickly. Things are getting interesting. Eteenpäin menevää voimaa. Just semmonen olo ihan tässä mun metsästysjutussakin. Että mä pitkään mietin, että joo vai ei, mä kyllä. Ja nyt mä oon niinku ihan kyllä. Ja tuossa puhuttiin just siitä, että asiat, jotka kuumottaa jotenkin silleen, niin go for it. Kyllä. Niin. Joo. Ja tietenkin sitten yhteisö maalla on sitten tietenkin myös seuraava. Se on sellainen, mitä sä haaveilet. Joo. Wow. Yhteisö ja englanninkielisen kirjan jutut tietenkin ja kaikki tämmöistä. Okay. Sulla on kyllä siis, sulla on monta rautaa tulessa. Niin. Ja sopot maailmalle. Ne. Kyllä. Okei, semmonenkin suunnitelma. Onnes paljon. Ihanaa.
paljon ja kaikkea ihanaa, ja tuossa niin kuin mehiläiskortissakin oli just siitä, niin kuin, että jotenkin niin kuin, että niin monia eri asioita ja jotenkin niin kuin, että niin kauan kuin se on just sitä sun niin, omaa, joo. Niin kauan kuin sä niin kuin toimit itsellesi luonnollisella tavalla ja niin. Semmoisella, joka tuottaa arvoa sulle itsellesi ja kaikille sille kokonaisuudelle, siihen mihin niinpä. Sä niin kuin luotat ja uskot ja mitä sä niin kuin sielussa varjelet ja tunnet oikeaksi, niin ei se tunnu työltä. Niin, et, just se. Et, kun se on niin kuin, sielun. Niin kuin, tuota. Mä huittain, siis mä oon puoliksi katalonialainen ja niitä sanotaan niin kuin piheiksi. Ja sitten mähän tykkään nyt tehdä kauheasti keramiikkaa kans. Ja sitten me tehtiin keramiikkaa ja sitten mä olin just saanut sen mukin valmiiksi. Mä olin, että hei, tiedättekö, tää on jo myyty. Sitten kaikki, että mitä? Me kaikki muut tehdään tätä niin kuin nautinnoksi, mutta se vaan mietit. No, mutta siis ei se ole niin, vaan musta on ihana niin kun tehdä asioita, että ei se rahan mua motivoi, vaan musta on ihana tehdä asioita, joista mä tykkään, ja sitten, että jos se tuo vielä iloa ja nautintoa ja hyötyä ja apua mitä tahansa muille, niinpä. Niin sit mulla on se, just se ole, että mä oon se mehiläinen, joka vaan siellä perään, ja sit asiat vaan tapahtuu. Niinpä, joo. Et, joo. Mm. Se on ihanaa. Mm. Mä toivon, että kaikki ihmiset löytäis sen oman tätä pörräämisen. Niin, kyllä. Joo. Mikä on kivaa. Ja niin. Sitten, mistä nauttii itse ja mikä auttaa muita. Ja niinpä. Missä tuolla on silleen niin kuin merkityksellisyyttä myös. Joo. Niinpä. Niin kuin jollain tavalla. Niin miten voi tuoda lisää rakkautta ja ihanaa tähän maailmaan. Niin. Ja se oli itse asiassa meidän intentio tällekin tämän päivän showlle. Kyllä, asetettiin se just ennen kuin tulit tänne. Että. Joo. Ja just etenkin itteä kohtaan. Se on musta se niinku, kun aina puhutaan tukahdutetuista tunteista, niin kuin, että sulla on jotain negatiivisia tunteita, mitä sä tukahdutat, mutta ootte ne kaikki niin kuin positiiviset tunteet. Niin! Niin. Miten paljon positiivisia tunteita me tukahdutetaan. Niin, totta. Niinpä. Joo. Totta muuta. Ja kiitollisuutta, kun se voisi olla niin kuin joka hetki. Niin. Ja miten sitä saisi kiitollisuutta näyttää vaan silleen, että ei tarvitsisi olla silleen. Kun joskus oikeasti mullakin on ollut se, että mä oon niin kiitollinen, mä oon niin fiiliksi, mä oon jostain. Sitten tulee vaan sellainen, että onko mä jotenkin nolo, kun mä vaan se, ihanaa, toi on ihanaa, toi on ihanaa. Sitten joku vaan silleen. Mut niin kuin, mitä hittoa? Hei, mä keksin. Päätetäänkö tää sessio siihen, että kaikki sanoo jotain ihanaa, mitä ajattelee, tai niinku, että mitä fiiliksiä tulee. Mä voin aloittaa. Okei. Mä oon tosi iloinen ja kiitollinen siitä, että Maria, sä tulit meidän vieraaksi. Mä oon oppinut tänään tosi paljon, ja musta tuntuu, että on niinku antanut mulle tosi paljon. Ja mulla on vaan tosi iloinen olo siitä, ja musta tuntuu, että mun sydän ja sielu tanssivat nyt. Niin. Se on nyt päällimmäinen, mistä mä tunnen kiitollisuutta. Ja haluan sanoa sulle, että sä oot aivan erityinen ja ihmeellinen ja ihminen. Sä olet erityinen. Joo. Ja ihanaa, että sä oot olemassa. Ja mä oon niin kiitollinen siitä. Ja sä oot tosi hauskaa seuraa kaiken lisäksi. Kyllä, joo. Mikä on aina niin kuin mahtava plussa. Niin kiitos sulle siitä. Ja mä oon niin iloinen, että sä oot täällä ja sä oot olemassa. Joo, no. Kiitos. Ja mä oon tosi kiitollinen, hei, että kaikki, jotka on nyt kattonut tätä, niin kiitollinen siitä, että ootte niinku avoimin mielin ja myötätuntoisesti suhtautunut meihin. Se on ihanaa. Kukaan ei arvostele, vaan ottaa meidät niinku sellaisena kuin ollaan. Eikä luokittele, eikä tee mitään rooleja meille, vaan tämä on nyt mitä tänään oltiin. Joo, mä oon tosi kiitollinen, että mä saan seurata tätä ihmeellistä maailman aikaa tässä hetkessä. Ja jakaa ajatuksia ja kuunnella kans teidän ajatuksia tästä ajasta. Joo. Tosi kiitollinen tosta ihanasta auringosta, joka tuolla väriää kultaiseksi noita. Se on ollut kyllä tänään ihan suunnaton bonus.
Ja ihanaa muista. Noi lasten kiljahdukset siis tuolla. Joo. En tiedä kuuluuko, mutta siis tietenkin ihanaa, että me ollaan keskellä kaupunkia, mutta tuolla lapset on ihan tätä leikkiä tuolla. Siellä. Joo, mä toivon, että munkin lapset on kotona tehnyt jotakin. Oi. Ihanaa. Kiitos. Ihanaa. Kiitos. Kiitos sulle, että tulit meidän vieraaksi. On ollut, mä tosi kiitollinen tällaista jotenkin tosi niin kuin korkealentoisesta, mutta myös silleen sellaista oivaltavasta keskustelusta. Se on aina jotenkin mieletöntä, kun silleen saa vaihtaa ajatuksia ja hokaa jotain sellaista, vaikka se olisikin tosi sellaista. Sitä joutuu kelaamaan, mutta se on niitäkin ihanaa silleen aivot työstää vaan itseään tai jotenkin niitä ajatuksia. Joo, ja tosta auringosta ja niin kuin, en mä tiedä, kaikesta tästä. Teistä katsojista. Mä oon tämän mahistan kutsua tänne kiinnostavia vieraita. Siis meillä on maailman ihanimmat katsojat. Niin on. Oikeesti. Joo. Mä uskon. Joo. Tunnen sen jo nyt. Niin. Kyllä. Kiitos. Joo. Ei, ja sit jos haluaa, niin mun sapokaupasta tosiaan. Mä siellä on siis kat oli vähän niinku alessa ja... Noin, näytetään. Ja metsäbiomi on niinku ihan must tähän ennen. Lisää. Ennen talvikautta. Mä oon metsäbiomia mun pitää. Joo, mä vaan sipasen. Sillä ei ole itse asiassa väliä, että mihin kohtaan sitä laittaa iholla. Että vaikka se niinku haaste olisi tässä, niin sä voit tyyliin laittaa sitä mihin tahansa. Okei. Ja siinä on, se on siis tutkittu, että kun 2 viikkoa käyttää ulkoisesti, niin se vaikuttaa suoliston mikrobistoon. Oikeesti? Joo, se rikastuttaa niinku koko kehon mikrobistoon. Että se ei ole vaan niinku paikallinen juttu. Niin. Mä en se, että kun tuossa on se tutkittu metsäbiomiyhteisö, niin se vaikuttaa sen koko immuunijärjestelmään. Joo. Wow. Sano vielä toi sopokaupan osoite. Se on www.soposoap.com. Soposhop.com. Me linkataan vielä sinne alle. Soposoap. Tuonne alle kaikki. Soposhop vai soposoap? Soap Okei, eli soposaippua englanniksi. Soposoap.com. No, mutta löytyy sieltä me laitetaan. Joo, me laitetaan linkki ja kaikkea sinne. Niin. Joo. Alle. Ja sitten me ei ole mun meditaatioista puhuttu yhtään. No ei niin! No, mut puhutaan niistä toista. Ehkä sä voisit tulla joku toinen kerta ja vois pitää jonkun meditaatio. Ihanaa, kyllä. Joo. Joo. Se vois olla ihan oma... jaksonsa. Okei, ihanaa. Meillä on luvassa jatkoa. No niin. Jatko-osa. Mä en suostu lopettaa tätä lähetystä ennen kuin tää on sovittu, että milloin me tullaan. Milloin? Kalenteri. Joo, siis ei hataa, Maria. Sä voit luottaa siihen, että me kyllä halutaan suurestaan tänne. Eikö vaan luvata ja silleen, joo, no. Ei oikeesti. Eikö siis todellakin. Joo, siis mä voitais varmaan tehdä oma show sun kanssa viikoittain. Mut niin, joo, ehdottomasti luvassa meditaatiojaksoa myös. Ois niin siistiä, jos sä voisit tehdä jonkun semmosen niinku kollektiivinen levelinaisten meditaatio. Joo, joku. Hei, mahtavaa. Silleen niinku livenä. Joo, kyllä. Tehään. Se voisit saas olla semmonen livejaksokin. Niin vois. Sit kun meidän toi studio on valmis siellä. Niin, Konolassani. Joo, se olisikin hyvä, että se olisi niin, että kaikkia energiaa tulisi siihen. Kyllä, joo, kyllä. Niinpä. Todellakin. Joo. Yes. Tehdään näin. Jei! Kiitos paljon Marialle, kiitos paljon minulle ja kiitos paljon Mannille. Ja kiitos katsojille. Ihanaa, kun olette olleet jälleen kerran siellä paikan päällä. Ja ei muuta. Nähdään taas. Moikka! Moi!